oliko teillä ikävä? Se on Höyrycast, päivälle 20.03.2015. Tervetuloa, kahden viikon tauko, eli hiatus, eli loma, eli mitä näitä nyt on. On tullut vihdoinkin päätökseen, ja tänään vedetään tämmönen pehmeä lasku, lähdetään itse legendan, eli Urdun kanssa lähdetään liikenteeseen. Tervetuloa, Urdun. Hellurei. Tänään on asiassa vähän niitä sun näitä. Tässä on kahden viikon aikana tapahtunut kaikennäköisiä uutisia. Käydään niitä läpi, käydään tapahtumia. Helsingin Miitti oli ilmeisen onnistunut. Jossain vaiheessa ehkä myöskin puhutaan Samin kanssa siitä. Ja ihan niin kuin kuvaan kuuluu, niin mennään ihan ensin nämä ilmoitusluontoiset asiat pois alta. On the other side of the pond, we have my brother from another mother, Mr. Dominic. And thank you and much love for the restream. Sitten tämänkin lähetyksen, montaa niitä ei ole ollut, mutta tämän lähetyksen yhteistyökumppanina on vaperama.com. Ja tuossa on Vaperaman mainos, eli siellä on Sacré-Cœur, pyhä sydän. Nesteet, 22 pinnaa pois. Ne on vähän hinnakkaita nesteitä noin muuten, mutta erittäin nasevia, ja Vaperamahan tunnetusti tarjoaa käsin tehtyjä nesteitä, joten käykää sieltä tsekkaamassa. Sen pidemmittä puheitta. Urdu, mikä höyryää? Mistä? Höyryää Keifun kloonista ja Semovaarista toi noin, niin Flavor Westin Banana Split. Okei. Okay. Pitkästä aikaa. Halkobanaania. Joo, tämä on ainakin vuoden lojunut mulla kaapissa tämä tiiviste. Mä kerran tätä testasin silloin ja se oli hirveätä köntsää. Nyt mä testasin uudestaan, että tämä on oikeastaan aika hyvä. Joo, kyllä, kyllä. Itellä menee tällä hetkellä toi Niska, tai itse asiassa ennemminkin Vaperseptien Marko lähetti mulle vihdoinkin Niskan Royal Flush-sarjan, ja mulla on nyt tällä hetkellä Mr. Redia täällä. Mä saan sen tosta. Ja nykyisinhän Niska teki periaatepäätöksen, että ei tule enää lisättyillä väriaineilla, joten erittäin iso peukku kaksikin siitä. Erittäin todellakin. Hyvä, todella hyvä päätös. Ja Mr. Redia menee ja video tulee kaikista neljästä, eli mun se koko sarja on tossa. Noin. Sitten mulla on Nautiluksessa on TPA:n pomegranate, eli granaattiomena. Erittäin jees. Kyllä. Ja joskus olet aina introssa sanonut, että en nyt muista monesko lähetys tämä on. Tämä on 12 höyrykästin nimellä oleva. Minä tarkistin äsken YouTubesta. Hyvä, kiitoksia. Eli numero 12. Onko niitä jo niin paljon? Likainen tusi. Juman kautta, niitä on jo niin monta. Oho. No, ei siinä. Hyvällä sykkeellä huumorin kautta, niin kuin on tapana. Ja näitä on hauska tehdä. Toivottavasti näissä on hauska olla vieraana myöskin. Ja ennen kaikkea katella, että meillä riittää yleisöä. Niinpä. Ilman teitä me emme olisi mitään. Näin, juuri oikein Hollywood-tyyppisesti. Kyllä, tahdon kiittää äitiä ja yleisöä ja Jumalaa. Sitä. Mites, onko tullut uusia hankintoja tehtyä tässä pari viikon aikana? Hyvin niukalla budjetilla on menty, eli ei ole tullut uusia hankintoja. Tähän mä olisin viimeksi hommannut. Itse asiassa toi K-boksi taitaa olla mitä viimeksi hommasin. Aivan. Nyt tosin Kiinasta pitäisi olla tulossa revikoitavaksi joku SX300 boksi. Se on lähetetty jo, ja se on mielenkiintoista, se on lähetetty Netherlandsista, eli onko se Hollanti. Mm-hmm. Firma toimii kylläkin Kiinassa, mutta se on sieltä lähetetty, ja se on jo käsittääkseni Suomen puolella, mutta ei ole vielä saapunut perille. Just, aivan. Mua häiritsee nyt pikkasen, tämä mulla on liian korkealla toi mikki kuin kamera. Noin, nyt se on parempi. Näkyy lärväke. Kohti suoremmin kultaisesta leikkauksesta 5. Mitäs muuten niin, mitäs sä oot käyttänyt K-boxia? Oot käytellyt jonkun aikaa. Mitä jäi videosta puuttumaan? Mikä on niinku nyt se päällimmäinen fiilis? Ei oikeastaan mikään. Tää on minusta edelleen helvetin hyvä laite tuossa 25-30 wattin kieppeillä. Niin.
alemmasta tämä nyt on melkein turha ruveta ruuvaamaan, kun siinä on hiukka harva tuo säätö. Niin aivan, siis se, oliko se niin, että siinä oli 8 wattin? 8.13 ja seuraava on 20. Niin tämä menee niin mulla kaikissa muissa laitteissa, paitsi VCT:ssä ja drippereissä, niin kuin hieman ohi. Okei. Ohi Nautilukselle käyttö. Esimerkiksi. Nautiluksellehan toi ei kävisi käytännössä ollenkaan. No, siinä ja siinä 13 wattia niin kintaalla, mutta vähän harva ala päästään, mutta tämä nyt, kieltämättä tämä nyt on vissiin subtankeille lähinnä jo lähtöjään suunniteltu. Niin aivan, Kangerin, ja kyllähän muotokielikin puhuu sen puolesta, että se on niin kuin Kangerin omille atoille taas sitten enemmän. Mm. Mutta hyvä, perusboksi. Tämä on mulla nyt ollut lähes joka päivä töissä mukaan. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Mun täytyy myöntää, että mä en tiedä vieläkään, mitä mä oon mieltä tästä M65-osesta. Tämä on mulla joka ikinen päivä mukana, tämä on mulla joka ikinen päivä käytössä, tämä on mulla joka ikinen päivä taskussa. Mutta tämä on, riippuen kuiden ja planeettojen asennosta ja ensi viikon lottonumeroista, niin tämä on joko ihan hirvittävä tai ihan unelma. Että niin kuin, siis, tämä on... Tästä on helvetin vaikea saada minkäännäköistä otetta. Okei, eihän tämä nyt kallis ole. Suomessa tämä muistaakseni oli 67 vai 68 euroa. Mutta se on kuitenkin jo semmoinen raha joka tapauksessa, että niinku sillä haluaisi sitä tasaisempaa laatua kuitenkin. Niinpä. Mutta tota, no, siitä tulee sitten video, kun mä oon muodostanut vihdoinkin sen oikein niin kuin oman mielipiteen siitä. Ja tosiaan, jos juurikin... liityitte seuraan, niin tämä on Höyrycast numero 12, niin kuin Urdu valaisi tuossa juurikin äsken. Ja tuota, hyvää iltaa kaikille. Trivia tonttu. Kyllä, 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 kyllä. Sagi, sun pesti on vaarassa. Sagi on ollut meillä viimeisen vuoden verran on ollut popcasteissa trivia tontun roolissa. Johtuen siitä popcastin rakenteesta, kun ei päästä katsomaan netistä samaan aikaan, eikä pystytä seuraamaan juurikaan chattia siinä samalla. Mutta tota, niin. Tervetuloa kaikille ja tosiaan tervetuloa Urdu. Päivän uutisten kimppuun, tai oikeastaan tämän viimeisen 2 viikon aikana tapahtuneita uutisia. Ranskassa Liberté, Fraternité, Égalité meiningillä on lähdetty TPD:tä vastaan lähestulkoon barrikaadeille. Hyvä vai huono? Yleisesti mielipiteeni Ranskasta on hyvin negatiivinen, mutta hyvä, että ne saa edes jotain aikaiseksi. Niillähän on pitkät perinteet kyllä noista barrikaadeista, että on. Se voi johtaa vielä johonkin. Aivan. Se näkyvyys on aina hyvä. Aivan. Tullaanko me skenenä? Mä taas käytän tätä lainausmerkissä tätä skene-sanaa, mutta tullaanko me skenenä? Tullaanko me liian aggressiivisena taas sitten niin kuin eteen tämmöisten asioiden takia vai... Kertooko tämä oikeasti siitä, että me tiedetään enemmän tästä hommasta kuin mitä valtiovallat tietää? No tuo on aina riskaabeli väittämään tietävänsä jostain jotain toki enemmän kuin joku muu, mutta se antaa se ainakin sen kuva, että me halutaan, että tämä nyt on oikeasti tutkittava loppuun asti, ennen kuin lähdette mitään päätöksiä aiheesta tekemään. Kyllä, kyllä. Täällä on tuota, hetkonen, mä katson ton nopeasti, etten sano väärin, niin mun täytyy katsoa vuoden 2013 julkaistu tutkimus Tobacco Control julkaisussa kattoi 12 tai tusinan verran eri e-savukemerkkejä. Siis nyt puhutaan näistä sigalaikeista. Ja tutkimus keskittyi siihen, että tuota... kuinka paljon siinä uloshengitetyssä on toksiineja, kuinka paljon on pienhiukkasta ja muuta tämmöistä. Tulos oli se, että siinä on käytännössä ihan täysin, jos ei jopa pienemmät määrät siinä puhtaassa höyryssä, toksiineja ja pienhiukkasia kuin normaalissa hengitysilmassa. Mistä luulet, että johtuu, että näistä ei raportoida niin kuin laajemmin näistä, liittyen juurikin tuohon edelliseen kysymykseen? No, siis meillä on tietotaitoa oikeasti. Varmasti osittain siihen liittyy suuri tupakka, joka ei välttämättä halua nyt kenenkään tietävän, että jotain muutakin voisi puhuta ennen kuin saavat markkinoille oman vastineensa, että pääsee
repimään rahat välistä. Ja sitten puhtaasti siitä päiviräisäysmentaliteetista, että kyllä minä tiedän, mikä teille on hyväksi. Joo, aivan. Tässä just rupesin katsomaan, koska äskettäin tänä iltana sattui silmään Asic Wizardin Facebookissa julkaisema uutinen. Scientist shocked after testing Asic vapor in the lab. Ja tämä oli nimenomaan myöskin näistä tikuista muistaakseni testattu. Bluuta ja Skyta ja jotain muuta ja myöskin tavan tupakkia testattu. Ja tutkijat olivat järkyttyneitä, koska toksiineja e-sigaretissa oli yhtä paljon kuin huoneilmassa. Aivan. Mutta tämäkin on taas semmoinen lähde, kun minä katson tätä nettisivua, että ne on yhtään varma, että onko tämä yhtään luotettavampi kuin Onion. Niin, aivan. Valitettavasti. Tokihan tuossa on se, että lähdekritiikki on näissä asioissa ehdottomasti vielä tärkeämpää kuin missään niin kuin esimerkiksi mitävittua.fi-jutuissa. Mitä laatu-uutisointia. Huomasitko muuten sen, mikä laitoin Facebook-seinälle tänään, laitoin sen joo, kyynistä rahastosta. Että siinä kaikille tosiaan sen nimenomaan niin kuin vinkiksi. Itse asiassa saakin, voiko sä kaivaa vaikka mun seinältä sen linkin ja laittaa ihan näin niin kuin ohi menen huomiona, laittaa noihin chateille. Se on loistavaa viihdettä, mutta minä olen muun muassa laittanut Facebookistani mitä vittua, en halua nähdä näitä uutisia. Joo, samoin. Kaikki linkit pimeet on, niin siinä on niin kosmista touhua aina välillä. Että. Aivan, samoin. Kyllä. Näissä sitten siis niin kuin uutisointi on, no mä kysyn näin päin, ootko sä huomannut, että uutisointi on kääntynyt enemmänkin siihen, että halutaan nyt oikeasti sitä varsinaista dataa tuoda esille, mutta onko se vaatinut sitten, että meidän yhteiseurooppalaiset skenet on puhaltanut yhteen hiileen, vai onko oikeasti nämä instanssit lähtenyt tutkimaan sitä itse? Niin kuin, mistä sä näkisit, että se johtuu, että nämä uutisoinnit on kääntynyt jonkun verran positiivisempaan mieleen? Minä olen sen verran kyyninen aina valtiovaltoja kohtaan, että minä olen aika varma, että ne ei olisi lähtenyt tutkimaan niitä missään tapauksessa vapaaehtoisesti. Että se on johtunut nimenomaan tästä metelinpidosta. Mm. Ja ne tutkimukset todennäköisesti on lähtenyt siitä, että saadaan tuo meteli vaiennettua. Mutta sitten siellä on ollut joukossa joku sen verran suoraselkäinen tieteen tekijä, joka on todennut, että pakkonaan julkaista, vaikka nyt ei mennyt ihan niin kuin me ajateltiin. Aivan, nimenomaan. Täytyy vaihtaa Lontoon kielelle hetkeksi. Vaporama UK just came into the channel. Hello, Aaron. Yes, you did have a small influx from Finland, and yes, I did plug your stuff. So if you want some quality premium e-liquids, go to vaporama.com and they've got 22 points off of Sacré-Cœur, eli Pyhä Sydän -nesteistä. Koodilla Anna vai Anne on sieltä saa 22% pois. So, hi Aaron, yes, I did plug you. Koodi oli Anne, kuten tuossa 18.53 mainitsit. Hey Qualus, if you fancy doing a giveaway, I'd be more than happy to discuss. For an Atlantis, also have some liquid for review that I've just got in. Need a second opinion on. Vaporama, hit me with the private message and let's fiddle around with the details from there on end. And as always, yes, I am happy to receive and distribute gifts. Hit me with your rhythm stick. Hit me with your rhythm stick. Takaisin suomen kieleen. Miten me voidaan pitää lisää ääntä? Yksinkertainen kysymys, mutta hyvin monitahoinen vastaus varmasti. No noin tapahtumat, mitä nyt on tulossa, käsittääkseni useampiakin, ne on hyvä. Ja. Valtamediaan kommentoimalla esim. No Teemuhan tekee sitä sen bloginsa kautta. Kyllä. Ja ainahan voi yrittää myös Hesariin kirjoittaa mielipidejuttuja, vaikka ne ei välttämättä meniskään läpi, niin aina voi yrittää. Aivan.
Ja siis mitä tulee nyt niin kuin Vapers Finlandiin, niin meillä rupeaa olemaan siinä pisteessä, että nyt me hiotaan vieläkin niitä tehtävänjakoja paremmiksi ja koko ajan meillä tarkentuu se, että mitä me halutaan sanoa entistä enemmän. Ja nyt itse asiassa täytyy sen verran pieni päivitys antaa tähän, että meillä 2 viikkoa sitten on otettu se hakemus käsittelyyn, joten tässä nyt ihan viikon tai kahden sisään niin meillä on rekkarinumero, jos kaikki menee oikein. Ja nyt on käsittääkseni, ainakin postista päätellen, mitä tuli tuohon laatikkoon, niin meillä on jonkunlaiset vaalit tuossa. Joku tämmöinen, siis joku tuommoinen oikeusministeriön lappu. Joku kirkollisvaali tai joku kunnallisvaali, jotain semmoista, millä ei käytännön merkitystä ole loppupeleissä kuitenkaan. Niin. Mutta tietysti ainahan voi toivoa, eli kattokaa ja ottakaa vaikka kourasta kiinni sitä edustajaa, kun se kuitenkin jossain torilla heiluu pipo päässä. Kysykää siltä, mitä se on mieltä. Ja sitten, jos se sattuu pääsemään läpi kaikkia todennäköisyyksiä vastaan, niin lähtekääpä sinne jälkeenpäkin sähköpostia, että hei, tästä oli jotain puhetta, että menisikö asian suhteen jotain tehdä. Nimenomaan. Ja siis se, että missä monet lannistuu, niin on juurikin se, että se perusolettamus on, että no ei siitä ole mitään hyötyä kuitenkaan. Ei sitä olekaan. Niin, aivan. Mutta se, että jos tarpeeksi moni rummuttaa, ja tarpeeksi isolla äänellä tosiaan rummutetaan, niin kyllä siitä on hyötyä. Onhan se nähty jo Briteissä, Ranskassa, Jenkeissä tietyissä osavaltioissa, Espanjassa, Portugalissa on aika lailla kinthalla ilmeisesti vielä se. Tanska otti TPD:n osittain käyttöön, mutta siellä nousee paskamyrsky ihan takuun varmasti. Ruotsissa ruvetaan kieltämään ilmeisesti makunesteiden myyntiä ja jotain muuta. En ole ihan täysin perillä siitä. Mutta ei ne myöskään niin kuin, ei ne ota sitä makuultaan niin sanotusti. En usko siihen. Ja tätä porukkaa nyt alkaa kuitenkin olla aika paljon. Numerodataa lienee, ei ole kukaan kerännyt, mutta kyllä meitä aika helvetisti alkaa on, jo olla. On. Ja siis kun varovaisen arvion mukaan lähennellään sitä 100 000 maagista rajapyykkiä niin kuin höyryttelijöissä, siis puhutaan niistä, jotka on joko siirtymässä höyryttelyyn tai höyryttelee ja tupakoi tai höyryttelee kokonaan, niin se on aika helvetin iso jengi. Ja minä rohkenen väittää, että siitä porukasta 90% on hyvin valveutunut sosiaalisen median käyttäjä. Koska ei edes muuten ikinä tästä hommasta kuulu mitään. Niin. Sekin on yksi kanava. Kyllä. Ei, elkää mihinkään adressit.orgin, tehkö mitään typeriä vetomuksia, mutta niille nauraa aidan seipäätkin. Mutta siellä on, sekin on yksi kanava. Aivan, näin on. Vaperamalta lisää tietoa. Sori, mun täytyy keskeyttää hetkeksi. Vaperamalta lisää tietoa. Arvonta suoritetaan niin tänään, että... Jaha, multa loppuun vielä akkukin näköjään kuulokkeista. Ihan pieni hetki. Live-lähetyksessä voi sattua kaikenlaista. Noin. Niin arvonta suoritetaan niin, että... menkää Facebookissa, menkää tykkäämään ja jakakaa vaperama.com tai vaperama.uk-sivu. Ja sitten niiden tykkäjien ja jaettujen kesken, tai tykkäjien kesken, niin urdussa saat toimia vaikka onnettarina tänään, niin valitaan sieltä sitten yksi onnekas voittaja. Ja sitten vaperama lähettää suoraan heille tuon Atlantiksen. Eli Atlantis on jaossa, ei se mystinen kaupunki, vaan ihan atomisaattori. Näin. Jos joku voi kaivaa Facebookin sen Vaperaman sivun molempiin chatteihin, niin olisi erittäin jees. Ja sieltähän se tuli Darklockisen laitteen. Yes. Näin. Ja tosiaan siis tää on koko illan, me ollaan varmaan 10 asti noin suurin piirtein pidetään kästiä ja sitten lähetyksen lopussa urdu toimii onnettarina. Kai sä laitat sen mankinin päälle silloin. Sitä kannattaisi aina vähän varoa, mitä toi. Aivan.
Ja toisella tunnilla, eli 8 aikaa meille sitten, tai 8 jälkeen meille voi ruveta laittaa niitä kysymyksiä. Modit ottaa niitä joka tapauksessa esiin tuolta, jos niitä nytkin tulee, mutta me ei vielä vastata ensimmäisellä tunnilla niihin. Näin. Mihin me jäätiin? Niin, se tosiaan tämä, että ääntä ja sitä järjestäytymistä ja sitten tuota, valveutunutta porukkaa on tässä jengissä. Mutta miten kun kuitenkin tämä on loppujen lopuksi aika pieni niin kuin esimerkiksi sun ja mun yleisöt ja nämä, jotka liikkuu netissä, niin yhteenlaskettu määrä pyörii siellä 5,000–6,000. Ja päällekkäisyyksiä on varmasti ihan helvetin paljon. Mutta miten me saadaan sitä, niin kuin sitä piiriä laajennettua? Mikä olisi semmoinen niin kuin lääke siihen? Mä veikkaan, että tehokkain on tällä hetkellä tuo sosiaalinen media. Facebook, Twitteri, YouTube. No, YouTube on taas vähän, ei välttämättä niin tehokas. Facebook ja Twitteri on ehkä tällä hetkellä ne, jos mikä tämä on, tämä kuvanjakopalvelu. En ole ikinä päässyt perille. Vittu, mikä se on? Mihinkä laitetaan aina ruokakuvia? Siis Instagram. Just se. Joo. Silloin kun Instagram muuten tuli, niin mä luulin ihan oikeasti, että se on reseptien jakopalvelu. Ihan oikeasti. Mä olin siinä käsityksessä, että tämä on joku ruokakuvapalvelu vaan. No, viime aikoina löytänyt sieltä kyllä itselleni hyvin mielenkiintoisia. Sama ajatus. Great minds think alike. Kyllä joo, siis siellä on... Alan ymmärtää sen palvelun tarkoituksen. Sen syvimmän olemuksen. Kyllä. Kyllä. Se siis, joo, sosiaalinen median voima on nähty jo moneen kertaan ja monessa eri yhteydessä. No mites päästään luontevasti tässä näihin tapahtumiin sitten? Nyt on huhtikuussa on tulossa Mikkeli Höyryä, josta tulee oikeastaan aika lailla, mä uskaltaisin jopa sanoa, että ensimmäinen alueellinen Vapefest olisi niinku muotoutumassa siitä, ehkä ensi vuoden puolella. Helsinki Vape Meet oli viime viikon loppuna. Miten sä koet nämä, sulle tulee nimittäin aivan takuu varmasti tulee enemmän kutsuja niihin kuin meikäläisille. Mulle tulee itse asiassa saatanan vähän niihin kutsuja, taikka ne tulee just tälleen, juuri niin kuin nyt Dark Lock kysyy, että Hämeenlinnan Vape Meet, olenko menossa. Paha mennä sanoa, en tiedä yhtään. Valitettavasti mulla saattaa nimittäin nyt tässä alkukesän aikaan työt venyvän viikonloppuihin, niin en uskalla luvata vielä tässä vaiheessa yhtään mitään, mutta mitä vittua sä kysyit? Niin, miten me voidaan hyödyntää näitä niin tapahtumia, jo, että saatais kanun miestä sisään? Sekin on taas vähän kaksipiippu, että kannattaako sinne kadun miestä edes hirveästi houkutella sisään, koska se vaatii kuitenkin jonkunlaisen kiinnostuksen. Niin. Että ei mennä niin kuin nykimään Reijo Lehtemää kadulta ineen, että alas tulla ja nortti vittuun, tässä on sulle höyrytin. Mutta en mä nyt niin kuin Mikkelin tapauksen kohdalta, niin siitähän oliko se länkkärissä juttu, paikallisradioon pääsivät tekemään sanomaan sanansa. Niin just tämmöisiä paikallisia medioita mahdollisimman paljon hyödyntää niihin, enkä välttämättä sano mainostamiseen, vaan tiedottamiseen. Että tämmöistä olisi, tätä on tarjolla, ja että ovet on todellakin kaikille avoin. Niin, kyllä, kyllä. Ja nämä on Timok sanoi hitboxissa, se mitä me ajateltiin. Nykyään Instagramissa on pelkkiä perseitä ja se ei ole huono juttu se. Ei. Hyvin kehittyneet istumalihakset ovat aina ilosilmät. Kyllä, kyllä. Se on siis ehdottomasti, mutta nyt harhaudutaan. Tästä tulisi niin kuin monituntinen kästi. Siitä tulisi sitten toisella nimellä myöskin. Kästi. Niin. Mutta nämä juurikin siis se, että mitä me ollaan juteltu eri näiden tapahtumien järjestäjien kanssa noin niin kuin yhteisönä ja yhdistyksenä,
niin siellä on valtava palava halu saada meidät näkyviin sinne, ja me ollaan lähdetty ihan kaikkiin mukaan, ja me tullaan olemaan kaikissa mukana. Ja nyt mä voin tehdä sen ison, hienon ilmoituksen tässä. Vapefest numero 5 tulee olemaan tänä vuonna heinä-elokuun vaihteessa. Tarkkaa päivämäärää ei vielä tiedetä, mutta se tulee tapahtumaan. Jebo. Ja Vapers Finland järjestää sitä. Ja me tiedotetaan tästä, kun homma menee eteenpäin, mutta siellä on meillä puuharyhmä on tekemässä sitä ja skauttaamassa paikkoja ja tekemässä kaikkea sitä pohjatyötä ja näin poispäin. Mutta se tulee tapahtumaan. Mutta niin, näistä tapahtumista, niin mä näkisin sen, että meillä olisi niin kuin kaikkein parasta olisi juurikin tämä alueellisuus sillä lailla, että saadaan niin kuin kaupungeista. Ei niiden tarvitse olla isoja tapahtumia. Mutta se, että me saataisiin oikeasti niitä tupakoitsijoita, niitä, jotka kulkee norttikourassa siitä ohi ja katsoo, mitä helvettiä tuolla on, onko tuolla tulipalo vai mitä. Niin mä näkisin, että meidän täytyisi niin kuin sitä kautta saada sitä niin sanotusti normaalilenkkarin kuluttajaa sinne ihan näkemään, kokeilemaan, hypistelemään niitä laitteita. Ja tosiaan hyödyntäkää kaikki, jotka näitä järjestää, niin etsikääpä paikallinen ilmaisjakelulehti. Ja yrittäkää saada sinne joku maininta aiheesta. Aivan. Kyllä. Koska se jaetaan joka koti, vaikka kieltäisi, niin ne jakaa sen useimmiten. Ja sitä yllättävää kyllä, niitä luetaan yllättävän paljon niitä lehtiä. Kyllä niitä luetaan ja ne on kuitenkin aika isossa nosteessa joka tapauksessa paikallislehdet, koska ihmisillä on niin valtamediaan mennyt usko, rupeaa olla mennyttä jo monta vuotta. Niin toki mainokset myöskin sitten taas hukkuu aika nopeasti sinne niin kuin valtamedialehtiin. Että nämä pienet paikallislehdet on ne, jotka tavoittaa sitten sitä, myöskin sitä sanotaanko vanhempaa käyttäjäkuntaa. Niin ja minä olen sitä mieltä, että ihmiset alkaa olla enemmän kiinnostuneita paikallisista uutisista. Ja niitä ei valtamedia yleensä koske pitkällä tikullakaan. Niin, nimenomaan. Ja siis mä sitä juurikin, mä oikeastaan yllätyin, että Riku otettiin haastatteluun, otettiin tuonne Radio Rockin, siis Radio Cityn, Mikkelin, tai siis paikallistoimitukseen, niinkin nopeasti, kun se idea oli tullut siitä tapahtumasta. Että siis se aikataulu mua hämmästytti kaikkein eniten, että se sana kiiri sitten yhtäkkiä niin nopeasti taas siellä. Ja pieni kaupunki kuitenkin. No se on osittain varmasti just siitä syystä, että se on pieni kaupunki. Niillä on takuu varmasti jatkuva uutispula. Niin aivan. Joku paikallisradio, niin ne taistelee siitä, että ne saa ohjelma-aikansa täytettyä jollain järkevällä. Muutakin kuin linnunlaulua ja Suomi-iskelmiä niin, no joo, 60-luvulta. Aivan, Marion Rungia pystyy soittamaan vaan tiettyyn pisteeseen asti. Niin, mitenkään nyt paikallisradioita mollaamatta, mutta se on vaan valitettava fakta, että... Aivan, näin. Tuolla kysytään vielä tarkennusta siihen arvontaan. Elikkä modet, jos te voitte laittaa siihen sen linkin ja sitten selostuksen, että tykkää et jaa tämä sivu, niin sitten lähetyksen lopussa valitaan sieltä tykänneiden et jakaneiden kesken. Valitaan voittaja, jolle Vaperama lähettää Atlantis atomisaattorin. Niin siis paikallismediat on juurikin se juttu. Mutta miten sitten, jos mennään näihin isoihin kaupunkeihin? Turku, Oulu, Tampere, Helsinki. Pitääkö niiden olla sitten niitä alueellisia, niitä lähialehtiä? Se on helvetin hyvä idea, koska sanotaan nyt vaikka, jos olisin opiskelija Helsingissä, niin kyllä minua kiinnostaisi se, mitä tapahtuu kilometrin säteellä minun opiskelijakämpästä, eikä se, mitä tapahtuu Kehäkolmosen tuolla puolin. Niin, aivan. Koska sinne on todennäköisesti vaikea mennä. Niin todellakin kaikki, pankaa te kun ilmoitustaululle lappu. Tänä iltana. Erittäin hyvä. Kyllä, siis juuri, joo. Näin, että totta kai me kaivataan, eihän tämä voi missään nimessä jäädä YouTuben, eli sun ja mun
kontolle. Toki ei me nyt ainoita ole toivottavasti niin. Ainakaan. Mutta ei missään nimessä, meiltä ei voi odottaa, että me toimitaan pelkkänä infokanavana. Koska me tehdään kuitenkin, me tehdään omalla taholla, me tehdään viihdettä. Ja ainakin siis halutaan tehdä, mitä se yleinen mielipide on, niin se on toinen juttu. Ja sitten taas yhdistyksellä on rajalliset resurssit tietenkin. Se, että me halutaan lähteä nyt ihan ensimmäisenä vaikuttaa niihin päättäjiin. Me ei haluta lähteä mainostamaan itsemme aktiivisesti, vaan me halutaan kerätä sitä voimaa ja ääntä sinne taakse, että me päästään niihin päättäjiin vaikuttamaan. Että näitä niin otettaisiin oikeasti syyniin siinä mielessä, että mitä nämä ihan oikeasti on, että se ei jäisi siihen valtamedian demonisointiin. Niin me tarvitaan ihan oikeasti jokaista höyryttelijää tarvitaan silloin siihen myöskin. Jos vähänkin antaa itsetunto myöten, niin jos olet esim. Sanotaan nyt siellä Tekun tupakkapaikalla höyryttelemässä, ja siellä joku muu höyryttelee, niin ruvetkaa juttelemaan. Niin. Se on sitä tehokkainta. Silloin saa jonkunlaisen ryhmän vertaistukea muodostettua, ja se saattaa johtaa johonkin. Todennäköisesti se ei johda mihinkään, mutta se saattaa johtaa johonkin niin suuntaan. Aivan. Aivan. Ja siis se pienikin, mikä ikinä siitä se lopputulema on, niin se on joka tapauksessa lopputulema. Pienistä pisaroista syntyy suuri virta. Kyllä, näin. Se rupesi runolliseksi, jumalauta. Ja kauas on pitkä matka. Ikuisuus on pitkä hetki. Missäs Mankelissahan toi oli se filosofi? Joo. Niin, joo. Seuraava oikeastaan sitten luonnollinen kysymys onkin se, että kuinka aktiivisesti oot itse ajatellut nyt Mikkeli pois lukien, niin olla mukana näissä? Todennäköisesti minun osallistuminen rajoittuu hyvin pitkälle siihen, että mitä minä kuulen paikallisia tapahtumia ynnä muuta, niin pyrin puffaamaan niitä tuolla tuubin puolella videoissa sitä mukaan. Mahdollisuuksien mukaan yritän lipsua paikalle. Ja siinä se melkein onkin. Niin. Mulla on hieman rajallinen tällä hetkellä ainakin tuo vapaa-aika töitten merkeistä, niin aivan. Joudun rajusti rajoittamaan sitä, että no videota pyrin tekemään aina sitä mukaan, kun jotain tulee, että niissä yhteyksissä pyrin mainostamaan, varsinkin näitä paikallisia, jos ihan muuten tiedätte, että teillä on jotain tapahtumia tulossa, niin vapeurdu@gmail.com sähköpostiin, laittakaa infoa, minä yritän mainostaa niitä aina tilaisuuden tulla. Aivan. Ja tähän kohtaan luonnollisena voin sanoa myöskin, että vapers.fi-sivustolle on avattu tapahtumakalenteri. vapers.fi/tapahtumat. Sieltä löytyy tapahtumakalenteri, ja sinne me laitetaan myöskin sitten sitä mukaan, mitä meidän toimittajat esimerkiksi, ja mitä me tehdään, ja mitä niin kuin tulee ympäri Suomea tulee tapahtumia, me laitetaan sinne sitten myöskin. Eikä vaan sillä mentaliteetillä, että ne, missä me ollaan mukana itse, vaan ihan oikeasti kaikki, niin kuin, kaikki mitä tapahtuu, me laitetaan sinne. Todettiin, että tämä olisi niin kuin yksi helvetin hyvä semmoinen paikka olla mukana ylipäätään niin, että koska siellä on kuitenkin, meillä on käyttäjiä jo aika helvetin paljon. Facebook-ryhmällä on yli 1200 muistaakseni on käyttäjiä. Ja siellä on sitten tosi paljon myöskin muiden saittien ylläpitoa, jotka sitten taas jakaa sitä tietoa eteenpäin. Niin se leviää sitten sitä kautta todella tehokkaasti. Siinä muuten Vapersin Facebookin puolelle, niin kuka sitä pääasiassa ylläpitääkin, niin jos aika riittää, niin luokaa niitä tapahtumia. Joo. Ylläpitää ja voit aina luoda tapahtuman. Juhani, sä oot siellä, niin vietkö Slackiin ton, että laitellaan sinne. Mä oon myöskin yksi ylläpitäjistä, täytyy myöntää, mutta mullakin on aika rajallinen. Niin Juhani, viititkö viedä sinne Slackin puolelle sen vaikka uutisointipuolelle, eikö yhdistystoiminta kanavalle, että laitetaan sinne sitten myöskin sinne FB:n puolelle. Joo, laitan. Kiitän. Mites sitten nämä, kun meille on tullut nyt jo, on tullut siis nyt kun 4 kappaletta vapefestejä on ollut ja siellä on ollut myöskin ulkomaisia toimijoita, niin mikä sun mielipide on? Pitäisikö meidän pitää tämä kuppikuntaisena vai
lähdetäänkö heti saman tien siihen yhteiseurooppalaiseen meininkiin? Mieluummin yhteiseurooppalaiseen, mieluummin eilen. Mm, niin, aivan. Koska tämä lainsäädäntö on kuitenkin yhteiseurooppalainen. Kyllä. Siinä on aina enemmän lähtee ääntä. Aivan, se on, se on. Ja mun mielestä on helvetin hienoa, että nämä ulkomaiset toimijat, brittiläiset toimijat, niin kuin esimerkiksi Vaperama ja muut kauppiaat, niin lähestyy meitä jo suoraan, ihan täysin suoraan. Eli ei meillä ole ihan, ei me tuule huudella, ei me, niin kuin isäukko sanoisi, niin ei me nyt mitään tissin taputtelijoita olla. Niin ja kattokaa Mixer Matchiltä, siellä näkyy suoraan lippu, eniten kävijöitä taitaa olla edelleen Suomesta. Joo, kyllä, kyllä. Näin on, näin on. Ja siis se on, mun mielestä se on helvetin hienoa, että meillä on kuitenkin Suomessa, meillä on aktiivinen täskeni. Vaikkakin hiljainen ollut tähän mennessä, mutta Vapersin kautta yritetään muuttaa se. Ja tullaankin muuttamaan itse asiassa. Nyt ei voi enää sanoa, että yritetään, koska nyt me ollaan jo niin pitkällä, että jos tässä nyt rupeaa... Te olette höyryneet siitä niin pitkä, että nyt niin. Tämä ei ole tapahtunut. Niin, me ollaan reilusti yli puoli vuotta tehty hommia tässä nyt jo, että sinänsä mua niin edelleenkin ihmetyttää se, että siis mulla on yli puoli vuotta tehty hommia, jokainen meistä on tehnyt ihan järkyttävän iso, niin koko aikaista työtä, ettei ole kauheasti riittänyt oikein mihinkään muuhun aika edes. Niin kun meillä on kuitenkin päivätyöt kaikilla ja omat projektit ja sitten on vielä, niin pitäisi olla se sosiaalinenkin elämä meillä. Joo. Mikä? Niin, mikä se on? Onko se jotain, mitä voi syödä? Niin se, että me ollaan puoli vuotta tehty töitä ja... Nyt jo, ennen kuin meillä on edes rekisterinumeroa, niin meillä on kannattajia jo jopa ulkomailla. Että niin kuin tämä on mun mielestä aika helvetin saavutus. Jaakko, sä tähän tuon laittokin tuon Mixen Matchin kävijäkartta tuonne. Toki joo. Tuohon nyt vaikuttaa varmasti aivan helvetisti se, että Suomesta ei saa nikotiinia. Niin, toki. Mutta siitä huolimatta aika komea lukema. On, on. Näin. Norja seuraavana alle viidesosalla. Niin. Toi puhuu aika isoa kieltä. Toi puhuu aika isoa kieltä. Jakuse, onko sulla mitään infoa, miltä ajalta toi? Mä veikkaan, että se on hyvinkin pitkältä ajalta. Niin. Niin ettei ainakin jos katsoo niitä viimeistä tilausnumeroa, niin ei se kyllä hirvittävän suuri ollut numero. Aivan. Aivan. Niin alusta asti, pari vuotta, okei. Okay, ja no, toinen esimerkki, Asic Wizard. Mm. Tainnut olla suomenkielinen asiakaspalvelu melkein alusta asti käytössä. Olikohan niillä puoli vuotta, kun se taisi olla, kun niin kuin meikäläinen tuli kuvioihin mukaan, niin sitten sen jälkeen yhtäkkiä huomasin, että niillä on suomenkielinen asiakaspalvelu. Niin. Että siis, niin, no mitä se on, Lafka on ollut pystyssä 2011 asti. Onko siellä ruotsinkielistä asiakaspalvelua? Ei taida olla. Ei taida olla. Ei taida yes! olla. Yes! Ja toinen muuten Totally Wickedilta löytyy muuten suomenkielinen sähköposti. Niin. Siellä saa suomenkielellä asiakaspalvelua myöskin, jos niin haluaa. Ja yksi vielä mulle tuli mieleen, mikäs hitto toi se italiano-lafka. No. No House of Liquidilla on. House kyllä. Of Liquidilla oli, joo, joo. Mutta siis tämä, mistä silloin joskus vuonna 2012 tilattiin hirveällä höykillä, tilattiin Boba's Bountya, kun se oli ensimmäinen, joka toi sitä Eurooppaa. Toskanamooli, niin. Niin siellä oli, no toki jonkun Google Translatein kautta oli vedetty, mutta ne yritti sentään kuitenkin palvella suomalaisia asiakkaita sen. Näin muistelisin. Translator Suomi, kyllä joo. Se toimii aina. Kyllä. Että jotta, koska lasti. Ja näin poispäin. Seuraava luonnollinen kysymys. Mitä sulla on kupissa? Tällä hetkellä. Heitin jo tölkin pois. Siellä on Mäkin vähän arvon, että mitä mä otan. Greenals Gin and Tonic. Ui, kuningasjuoma. Ensimmäinen striimi taitaa olla, jossa mulla ei ole ollenkaan giniä. Aha. Ja ei oluet suilla. Ei ole kohta ginesiäkään, kun se tulee yli. Tästähän tuli mielenkiintoista. Tehdään se nyt näin.
Onneksi tossa joku näppis. Sitä ei tarvita. Hoidamme miesten puumalla. Noin. Mustaa kultaa eli kinesiä menee vähän loiskuen, mutta räpätessä roiskuu, sanoi kalkkilaivan räpteeni Palefake. Näin. Onneksi on aina pyyhe lähellä. Joo, yksi niistä harvoista striimeistä, kun mulla ei ole giniä tässä, johtuen siitä, että mun täytyy olla kohtuullisen selvässä kunnossa kuitenkin vielä hetken aikaa. Ei kannata. Minä lähden kyläilemään striimin jälkeen, joka meinaa sitä, että After Darkia ei tänään ole, mutta sitten ensi viikolla muuten itse asiassa mä en tiedä, tuleeko se Niska kylään, jolloin koko vitun viikonloppu on sitten taas After Dark. Koko viikonloppu on koko viikonloppu on yhtä After Darkia, joo. Niin kuin se sanottu, niin Guinnessia lähtee tuosta. Uutisiin vielä mennäkseni sen verran, että ei tämä 2 viikkoa ole ollut ihan täysin huonoja uutisia ja rajoituksia ja muuta tämmöisiä. Vaan täällä on IDUS, Ranskan höyryttelyyhdistys, IDUS, joka kumoaa EU-komission höyryttelymyyttejä. He on lähtenyt ihan siis suorilta lähtenyt kumoamaan näitä höyrymyyttejä, mitä siellä on tullut esiin. Ja tämä IDUS on sama, joka järjesti sen TPD:n vastaisen mielenosoituksen. Ja EU-komissio on ilmeisesti ottanut ihan suoraan myöskin vaarin näistä. Olisiko meillä tässä maassa samaan mahdollisuutta? Tuota. Ehkä, jahka tämä yhdistys saadaan niin sanotusti virallisesti tulille. Aivan. Mutta se kyllä olisi, se vaatii sitä yhteistyötä just sinne Euroopan suuntaan. Niin. Se on. Mutta kyllä mä uskoisin, että se on mahdollinen. Koska sitten aina on yhdistyksenä on helpompi lähteä niitä asioita viemään eteenpäin, niin kuin on todettu jo ehkä aika monta kertaa. On. Että ja se nyt ei voi olla enää kenellekään epäselvää. Ja tämäkin on siis siinä mielessä mielenkiintoinen tilanne, että sen enempää menemättä noihin niin kuin yhdistystouhuihin ja muuta, niin näin nuori ala, taas mä käytän sitä sanaa skene, niin on osoittautunut jo näin tehokkaaksi. Mitä sä luulet, Ordu, että onko meillä uutuuden viehätys vieläkin päällä vai onko tämä ihan oikeasti toimiva? Edelleen on uutuuden viehätys päällä, ihan jo johtuen siitäkin, että mehän koko ajan houkutellaan lisää porukkaa. Mm. Jos meillä olisi jo se piste, että miksikä sitä sanotaan, kiteytymispiste, että se porukka olisi jo siirtynyt höyryttelyyn, joka on siirtymässä, niin silloin oltaisiin siirrytty sitä uutuuden viehätyksestä. Mutta kyllä tämä on edelleen niin helvetin nuori ala. Niin. Puhutaan siinä on 10 vuotta vasta. Että niin, siinä on edelleen sitä uutuuden viehätystä. Olihan, herran jumala, meillä kännyköitäkin on ollut jo 20 vuotta ainakin. Minä ostin ensimmäisen kännykän jotain 20 vuotta sitten. Mm. Ja ne on edelleen uutuuden viehätyksen piirissä. Niin, aivan. Näetkö sä minkäännäköisiä verrannollisuuksia tai rinnakkaisuuksia siihen sitten, että tuleeko tämä kuolemaan jossain vaiheessa omaan mahdottomuuteensa vai jatketaanko tuotekehitystä niin kauan kunnes sitä on tarpeellista vai muuttuuko tämä sitten siihen, että jossain vaiheessa se terveys unohtuu ja mennään vaan pelkästään teknologiakehitykseen? Se on jossain määrin jo mennyt siihen, että tämä alkaa olla tätä gadget-hiplausta niin. Joissain piireissä, porukoissa. Niin, aivan. Mutta kyllä mä uskoisin, nythän on nuortakin nuorempi ala tämä lämmönsäätelytekniikka, joka minusta on saatanan hyvä ainakin ajatustasolla.
On, ja... niin se taas on niin kuin... Se antaa viitteitä toiveita siitä, että tämä jatkaa kehittymistään turvallisemmaksi edelleen. Kyllä. Kyllä, kyllä. Miten... Tullaanko me jossain kohtaa siihen tilanteeseen, että tota, kun nämä laitteet menee sitä vauhtia eteenpäin, mitä menee, niin kun esimerkiksi viimeisessä puolessa vuodessa tai oikeastaan viimeisessä 8 kuukaudessa ollaan päästy klearoista dripperitasoisiin klearoihin ja siitä sitten lämmönsäätelyn kautta ollaan päästy ihan uusille leveleille. Nämä laitteet on pienentynyt ja akun kesto on parantunut, tehon säätö on parantunut, piirit on parantunut. Tullaanko me jossain vaiheessa siihen tota niin kuin isoon harmaaseen niin sanotusti, että meillä yksinkertaisesti ei ole enää niitä harmaita alueita siinä mielessä, että jos joku haluaa aloittaa, niin ostaa halvan laitteen ja mennä siitä sitten niin kauan, kunnes se tupakki jää, vaan siellä on törkyhalvat, törkyhuonot laitteet ja helvetin kalliit, helvetin hyvät laitteet. Tuleeko se kulminaatio jossain vaiheessa tällainen niin karikoidusti? Näinpä, että se tulee. Siinä tulee käymään just niin kuin on käynyt kännyköiden kanssa. Mm. Meillä on edelleen ne mummopuhelimet, joilla kyllä rohkenen väittää 100% ihmisistä pärjää, jos ne haluaa. Mm. Ja sitten on nämä iPhoneit, älymätkäleet. Joita käyttää nämä, joilla vaan sattuu olemaan pieni penis. Niin. Ja sitten on nämä pienten miesten pienet puhelimet. Niin. Elikkä se varmasti tulee jossain vaiheessa menemään siihen, että markkinoilta löytyy helvetin hyvin asiansa ajava laite, joka maksaa 3,90, jolla varmasti saa sen alkuperäisen tarkoituksen täytettyä, eli nikotiinia hengitysteitse kehoa. Aivan, aivan. Ja niitä on, itse asiassa niitä on tänäkin päivänä jo. On. Niitä on. Sillä mä juurikin kysyin. Ja tänäkin päivänä sitten on niitä iPhoneja, joissa on enemmän toimintoja kuin edes himokäyttäjä villeimmissä unelmissaan tuli kuvitelleeksi. Aivan. Nämä on siis nämä on mielenkiintoisia. Elämme jänniä aikoja, ystävä hyvä. Elämme jännittäviä aikoja, ystävä hyvä, joo. Mutta siis nämä on siinä mielessä mielenkiintoisia aikoja, että tätä alaa on ollut helvetin mielenkiintoista seurata, että mihin koko ajan menee, mihin kehitys kehittyy ja tota, mikä niin kuin, millä tavalla ne laitteet kehittyy. Mutta sitten toinen vääjäämätön uhkakuva, mikä mulla on koko ajan takaraivossa, on se, että tämä kääntyy siihen samaan kuin tupakkifirmoilla. Ne, jotka haluaa jatkaa höyryttelyä, niin sitten siellä tulee niitä monopoleja, rupeaa tulemaan laitteiden suhteen ja litkujen suhteen. Kysymys kuuluukin, pitäisikö jonkun patentoida joku, vai antaa mennä ihan open source-meiningillä? No, mitenkä pahasti Linux on kompastunut omaan näppäryytensä? Ei vielä kovin pahasti. Ei itse asiassa varmaan millään tavalla. Niin, eli siinä mielessä minä olen todellakin open sourcen kannalla. Kyllä. Aivan. Toki sitten voidaan tehdä joku keippari nelonen, joka on taas tämä laite, niin, josta nyt vissiin jonkunlaisia käräjöintejä pyritäänkin saamaan aikaiseksi niin, sitä klooneista. Joo. Että, mutta toki siihen on myöskin uhrattu sitten todella paljon aikaa, ja se aika on uhrattu jonkun rahaa pussista siihen. Niin, totta. Onko siinä sitten, jos leikitään the devil's advocate, paholaisen asiana ja leikitään hetken aikaa, niin olisiko tässä sitten taas nyt kirjaimellisesti triljoonan taalan paikka tupakkiyhtiöllä lähteä tähän kelkkaan oikeasti mukaan? Me olen sitä mieltä, että se niiden triljoonan talan paikka meni tuossa 3 vuotta sitten. No kun mä oon vähän samalla kannalla itse asiassa. Ne munas sen. Niin, toki nyt niillä on se triljoonan talan paikka repiä helvetilliset massit tästä hommasta. Mm. Koska niillä on sitä lobbausvoimaa vielä hitusen enemmän kuin minkään valtakunnan yhdistyksellä. Niillä on pätäkkää, lätää on.
Pitää, joo, let us good. Niin. Elikkä ne voi todellakin, ne voi rahastaa tällä hommalla ja todella hyvin. Niin, aivan. Ja ihmettelen, minkä takia ne ei ole vielä siihen kelkkaan lähtenyt. Ja siis yrityksiä on ollut. Blue muun muassa, se on Philip, oliko se, se oli Philip Morrisin yritelmä, muistaakseni, vai British American Tobacco, kumman se oli. Mut kun ne on niin luokattoman huonoja. Niin, siis sitä mä juuri meinaan. Minkä takia ne on niin helvetin huonoja? Minkä ihmeen takia ne tekee niin järkyttävää roskaa niillä siis rahoilla? Niitten olisi pitänyt heti, perkele, mulla jäi sormet tonne välittää. Ego-akku. Siinä, joo, kyllä. CE-vitosella. Kyllä. Tolkuttomat massit taskussa. Aivan. Mutta Juhani kun ne lähti siihen Sigalikeen, niin... Niin, aivan. Juhani korjaa meikäläistä, että Blue taitaa olla Lorillardin, eli Lorillard omistuksessa. Kiitos korjauksesta. Ja samaan hengenvetoon toteaa, että Sigalikeet, koska niitä saa myytyä huoltiksilla ja targeteissa ja niin poispäin. Tokmanilta saa egoja ja CE-nelosia. CE-nelosia. Mm. Joten jotka tääkään pesee tuon Sigalikeen mennen tulle. Ihan siis päivänä minä hyvänsä. Ja mä oon huomannut sen, mä käyn päivittäin, siis kun on toisella paikkakunnalla päivätöissä, niin mä käyn päivittäin, käyn eräässä ketju myymälässä, jossa on näitä Green Smokin juurikin egoja. Niillä on hinta tippunut koko ajan. Jatkuvasti huomaa, että niillä tulee niin kuin 50 senttiä, 80 senttiä, jotain semmoista pientä tiputusta, mutta koko ajan, siis tasainen laskeva käyrä. Onko tämä tämän suomalaisen sääntelyn tulosta, vai onko tämä oikeasti sitä, että ne rupeaa huomaamaan, että hei, me tarvitaan oikeasti suurempi yleisö? Mä veikkaan, että se on hirveän paljon sen tulosta, että niiden kohderyhmä on ihmiset, jotka osaa oikeasti etsiä netistä halvempaa. Mm. Ja ne on tajunnut, että jumalista me on ylihinnoiteltu itsemme aika riskisti. Ne. Kyllä. Aivan. Tänä päivänä ihmiset on yllättävän vanhatkin ihmiset on valveutuneita tarkastamaan hintoja netistä. Niin on. Ja etsimään tavaraa netistä. Ja ne on valmiita tilaamaan ne vaikka jostain Vinku Intiasta. Niin on. Ja netti on niin vahva ja voimakas työkalu. Ja niin helppo pääsynen nykypäivänä ennen kaikkea, että se olisi vain yksinkertaisesti tyhmää ja hullua yrittää kieltää miltään taholta sitä, että etteikö netti vaikuttaisi niin kuin paikallisiin myynteihin ja näin poispäin. Ja nimenomaan siihen, etteikö kadun tallaaja pystyisi tilaamaan mistä päin tahansa maailmaa tai Euroopasta nimenomaan niitä nikotiinillisia litkoja. Ja helposti vielä. Siis ei sinun tarvitse istua omassa olohuoneessa. Niin. Otat sen visan, oli se sitten tämä köyhällistö elektron taikka jämäkämpi kultareunainen Omex. Niin. Ei muuta kuin näppäilet sen numeron, tilaat niin kuin kalsarit Hongkongista. Niin. Samalla vaivalla tilaat ne sähkötupakat. Jos vedetään hetkeksi foliohatut tiukasti korville, niin voisiko tässä olla, niin kuin esimerkiksi chatissa juurikin tuli, mutta mulle tuli toi idea mieleen ensin. chatissa tuli, että Sakilta, että todennäköisesti olettivat voivansa houkutella ihmiset pois höyryttimistä kokonaan niille. Jos vedetään nyt foliohattu oikeasti tiukalle päähän, onko tuossa mitään perää? En usko. Tuossa ton streamin chatissa Jorema laittoi, että Sigalikeet, koska niitä saa myytyä huoltiksilla targeteissa jne. Mm. Minä sanon, että se johtuu enempikin siitä, että ne saa tuotettua samaan hintaan kuin tupakkatopaa niin kätevästi. Niin. Mä oon tämän kannalla. En todellakaan siinä, että ne lähtisi niin kuin ajamaan pois höyryttimistä. Koska tupakkateollisuus ei varmasti ole niin tyhmä, että se ampuu enää jalkaansa kovin monta kertaa. Kaikki sen on käsittääkseni kansainvälisesti jo myöntänyt, että tupakan poltto on vitu huono idea. Niin, aivan. Jopa tupakkayhtiöt. Mm. Näin on. Se jännä käännöshän sattui tuossa vuosituhannen vaihteessa itse asiassa, kun ne lopetti markkinoimasta niitä nautintotuotteina. Ei nautintotuotteina, vaan ne lakkas niin kuin
aktiivisesti markkinoimasta sisäisesti ja ulkoisesti niitä, niin kun, että tupakointi on se sun juttu, ja nimenomaan yritti lähteä siihen, että ne on nautintotuotteita, että ota tämä hetki itsellesi ja ota se Chesterfieldi tai Palmalli tai muu. Eikö me voitaisiin käyttää sama? Totta, munassa. Hmm. Ja se on vielä maukkaampi hetki. Nimenomaan. Mulle salmiakkia ja tai kiiviä tai mansikkakiiviä siihen ja kyllä, toimii. Taikka damselia ja kuppi kahvia. Oi, se on helvetin hyvä. Se on helvetin hyvä. Mä muuten sun suosituksesta tilasin nyt TPA:n pepperminttiä, kun sä mainitsit siitä silloin yhdessä After Darkissa. Toi on ihan helvetin hyvä. Niinpä. Toi on ihan helvetin hyvä. Toki aika tujua, kun heitin sitä dripperiin ihan ensimmäisenä. Vähän oli sillä... aika... Raikastapin hengityksen. Joo. Nyt niin kuin silmistä ruiskus vettä vaan. Eli mutta... tänä iltana ennen kuin hyppäät siihen bussiin, niin muutamat tiukat hatsikin. Joo, kyllä. Axel von Kardaan kysyi. Tyhmä kysymys, että onko joku törmännyt sipsien makuiseen nesteeseen? Kyllä, flavorart.it, sieltä löytyy. Minä kysyisin, miksi? Niin. Mulle riitti se sinihomejuusto. Sieltä löytyy muun muassa parsaa, pekonia, kukkakaalia ja muistaakseni jäävuorisalaattia myöskin löytyy. Vegelle. Kyllä, siis siitä saisi kesäkeiton. Niinpä. Vähän vielä jotain kermatippaa siihen, niin saa sen maitopohjaisen. Erittäin jees. Näin niin kuin vanhana pohjalaasena, niin mistähän saisi limppisopan makusta nestettä? Mä haluun kalakukkoa. Kalakukkoa. Okei. No, mites ennen ensimmäistä taukoa, niin yksi semmoinen kysymys. Minkälaisena sä näet, nyt kun taas aika on kulunut siitä, kun edellisen kerran juteltiin, niin minkälaisena sä näet nyt näiden uutisten valossa ja näiden kaikkien eurooppalaisten toimintojen valossa sen, että missä me ollaan 5 vuoden päästä? Ei henkilökohtaisella tasolla, vaan missä Suomi on. Minähän istun 5 vuoden päästä vieläkin Gini-pullokoudessa tässä. Sama vika. Tai sitten me ollaan jossain laitoksessa. Toiveikkaampi. Vastarinta on herännyt niin sanotusti. On. Kyllä. Ja muutamia uutisointeja olen kuullut, että se vastarinta ei ole mennyt täysin turhaan. Niin. Taikka niin kuin resistance is not futile. Kyllä. Ainakaan kaikissa yhteyksissä. Aivan. Paitsi Star Trekissä. We are the Borg. Joo. We are the Borg. Kyllä. Your technological and biological distinctiveness will be assimilated into our own. Kyllä, trekkiä olen, niin kuin olette tietoisia. Mä näen, siis mulla on helvetin hyvä fiilis, niin sanotusti. Mulla on helvetin hyvä fiilis siitä, että niin kuin, nyt me saadaan oikeasti pyörät pyörimään, me saadaan näkyvyyttä tälle. Ja me saadaan ylipäätään sitä niin kuin myllerrystä sinne, mikä siis se, kun mä tein sen Black 2, että ollaanko me laiskoja, niin nyt me ollaan saatu sitä, niin kuin sitä myllerrystä oikeasti, että porukka lähtee heräämään. Eihän me mitään julistajia haluta olla, mutta vähän kuitenkin. Meillä on se tyyppi, mikä heiluu aina markkinoilla nyrkki pystyssä siellä takarivissä. Joo, se juurikin. Näin on. Näin on. Me otetaan nopea tauko tähän. Lähdetään toiselle tunnille ja nyt meille saa sitten ruveta heittämään kysymyksiä. Me siirrytään vähän vapaamuotoisempiin ja vähän muihin aiheisiin. Mun mielestä aika hyvin tuli tässä noita uutisia. Tuli kuitenkin käsiteltyä tässä ja kyllä. Näin poispäin. Mutta tosiaan, toiselle tunnille lähdetään. Me jatketaan tasalta, eli 8 minuutin kuluttua, ja modet, opastakaa molempia chatteja, miten meille saa laittaa kysymyksiä. Me palataan ihan justiin.
Tervetuloa takaisin. Tämä on Höyrycast mallia 20.03.2015. Perjantai-iltaa vietetään huumorin kautta, mennään Höyrycastia ja mulla on vieraana itse legenda, Urdu. Hello Ray. Kahden viikon tauolta ollaan palauduttu. Miten sulla meni 2 viikkoa tossa? Noin niin kuin. Hyvin rauhallisesti. Tässä vapaa-ajat koneella istuen ja Star Trek Enterprise ja Netflixistä seuraten. Yllättävän hyvä seura muuten itse asiassa. Seura kuin sarja. Mutta se tunnusmusiikki on aivan hanurista. It's been a long road, getting voi from there to here. Voi perkele. Sentään 5. tuotantokauteen ne otti ne vokaalit pois siitä, se oli vaan pelkkä instrumentaalinen. Se oli näin lähellä, että se ei loppunut ensimmäisen jakson, kun se biisi alkoi. Ei, joo. Helvetti. Mikä? I will see my fanit. Joo, no niin. Mutta Scott Bakula fanina täytyy sanoa, että se oli, siis se oli helvetin hyvä sarja. Mä tykkäsin siitä. Toki mä oon Trekkien henkeen ja vereen, niin mä tykkään kaikista startista. Koomatrollille on tilattu, tulee huomenna. Saattaa olla, että minusta ei ole sitä hakemaan, sitä Trekkien uutta akkua. No niin. Kyllä, kyllä. Eli lähdetään toiselle tunnille. Meillä on kysymys, hanat auki, ja muistutan vieläkin tuosta Vaperama-arvonnasta, eli käykää tykkäämässä ja jakamassa se Vaperama-sivu, niin olette mukana arvonnassa, ja Urdu toimii illan päätteeksi sitten, toimii onnettarina, ja onnekkaalle, yhdelle onnekkaalle Vaperama lähettää Atlantiksen. Näin, kysymyshanat on auki, eli kysymyksiä meille voi lähettää siis sekä Irkissä, että hitboxissa, kunhan muistaa laittaa jommankumman meidän nimen tai nikin, joka siis näkyy tuossa ruudussa. Ja Urdulla näkyy tuossa. Tuossa. Hot pink valitsin väriksi, koska Urdu halusi sen. Näin. Ja tuota, kysymyksiä otetaan vastaan ja minä aloitan ensimmäisen kysymyspatteriston. Urdu, mitä kuuluu Napavasaralle? Napavasaralle kuuluu hyvää. Saatiin Napavasaran mittakaavassa eeppisen pituiseksi venynyt nauhoitussessio puikkariin, eli lätty on kasassa. Ne yleensä tehtiin 3 päivää, nyt siihen meni 3 kuukautta. Oho, aika. Mikä ei suinkaan tarkoita, että laatu olisi yhtään sen parempi, tai ainakaan ne biisit, mutta soundit on paremmat. Okei. Elikkä se on valmista ja tuota, keikkarintamalla on hiljaista. Meidän perinteinen, missä on nyt parikin kertaa käyty veivaamassa Pashafest Varkaudessa, niin tuota, se vaihto paikkaa ja se vaihto vähän ikään kuin nimekkäämpiin esiintyjiin. Niin ne kasas vähän tämmöisen toisenlaisen iltaman, mutta eiköhän meni sieltä jotain vielä tänäkin vuonna päästä naamarit päässä riekkumaan jonnekin. Aivan, kyllä kyllä, kyllä kyllä. Ja siis osa katsojista varmaan muistaakin, niin mähän värväsin Napavasaran jo vapefesteille. Mm-hmm. Ja tuota, juu, kyllä. Napavasara tulee jossain muodossa olemaan, joka tapauksessa tulee olemaan festeillä. Tai no, siis eihän Napavasaraa ole ilman teitä kaikkia 3 tietenkään. Niinpä. Tai sitten siellä on pelkkä napa. Niin, aivan. No mites, teillä on platta ulkona. Mistä sitä saa? Koska? Internetsistä. Haluatko laittaa linkit molempiin? Hetkinen, tuosta kun otan auki, niin mä otan sen itselleni tuohon se. Tuolta se löytyy, juau, tuosta löytyy tämä uusin tuotanto siitä, kun ottaa hieman takaisinpäin. Kaikki hakemistosivu ja selanneet tietävät, mitenkä tullaan takaisinpäin. Sieltä löytyy kaikki muukin tuotanto saman linkin takaa. Sieltä. Onko teillä aikomusta tehdä painotuote? On. Se todennäköisesti kyllä venyy nyt jonkun verran. Siitä otetaan jonkun kokoinen. Tällä hetkellä oli ajatuksena noin 100 lätyn. Aivan. Painos, ja se on vielä auki, että onko se CDR. Just. Vai onko se ihan. Todennäköisesti se ei ole painettu, koska painetulla tahtoo olla se 500. Niin, ja kustannukset nousee sitten tietenkin. Niin, ja se tiedetään, että
sitten meillä on 490 niitä täällä nurkissa. No, mä voin melkein lyödä vetoa, että ainakin puolet meikäläisen yleisöstä lähtee saman tien tilaamaan kirkuen tilaa, ja minä mukaan lukien, kyllä. Siis teidän mättö ja vääntö on kyllä niin helvetin hienoa kuunneltavaa, hauskaa kuunneltavaa. Ja kun, siis mulla on se ongelma, nyky-Suomi-rockissa on se ongelma, että kukaan ei tee niin kuin, siis vakavasti otettavalla kieliposkiotteella enää. Mutta te teette. Niin. Ja jos ja kun se tulee myyntiin, niin se myydään omakustanne hinnalla. Kyllä. Eli niin kuin meillä oli Facebookissa, taitaa vieläkin olla se Pashafest DVD, niin se oli, sitä myytiin kympillä. Just. Sen osti aivan. Yksi. Okay. Eli se oli todellinen suksee. Okei, okay, kyllä. No jos on vieläkin myynnissä, niin jaa toki linkkiä. Pistä toki linkkiä. Niitäkin saa. Niin, pistä toki linkkiä menemään. Eli pannaan toi noin niin. No Facebookin kautta meihin parhaiten saa yhteyden varmaankin tuosta. Miksi internet on niin vaikea? Internet on sekaisin, ei kun käyttäjä on. Ei kun internet on. Niin. Tässä on, mä teen kaiken oikein. Aukeekohan se tuosta, tuohon saatana sekurelinkki. No kyllä se siitä todennäköisesti aukeaa. Jos ei aukea, niin jättäkää S pois tuosta HTTPn perästä. Itse asiassa mun mielestä Facebook siirtyi käyttämään kokonaan noin minäkin tykkäsin sivusta. Yeah. Niin siirtyi käyttämään kokonaan SSL-suojattuja sivuja. Joo. Kyllä. Näin. No mitäs sitten, mitäs on Napavasaran tulevaisuudessa noin muuten? Onko prokkista tiedossa? No ei meillä varmaan sen suurempaa. Nyt on itse asiassa tämän nauhoitus. Pohjois-Amerikan kiertue on siis siinä, se on toukokuulle. Se on jo buukattu. Joo, kyllä. Mutta nyt ei ole edes päästy hirveästi reenaamaan osittain juuri tämän nauhoitussessioiden takia, koska meillä on kaikilla kuitenkin päivätyö. Aivan. Paitsi kahdella, joilla on vuorotyö, eli ne on jopa öitä töissä, niin, niin. Ei ole hirveästi päästy paneutumaan, mutta kyllä meillä on tarkoitus. Itse asiassa meillä on jopa julkea idea kuvata musiikkivideo, oho, josta voi tulla aivan järkyttävää paskaa, mutta se on tarkoituskin. Jahka, saadaan jotain aikaiseksi. Sitä ei äkkinäinen uskos, minkälainen revohka voi olla 45 sekunnin musiikkivideon käsikirjoittaminen. Niin joo. Se vaatii hirveän määrän materiaalia. Joo, onhan siinä siis, kun pitää rutistaa, kuitenkin tosi paljon toimintaa pitää rutistaa siihen 2-3 minuuttiin, niin se on. Niin, ja jos otetaan tätä keskimääräinen, niin kuvan pituus on ehkä 0,5 sekuntia. Niin, aivan, niin siinä on, joo, siinä on freimiä toisen perään kyllä, joo. No mites, itse asiassa me käytiin silloin ihan ensimmäisessä, se oli kreikkalais-roomalaiset Seiskan risteilijät kästissä, kun se oli ensimmäistä kertaa meikäläisen vieraana, niin me käytiin Napavasaran syntytarinaa ja sun Nikin tai sun Aliaksen syntytarinaa. Mut mikä on Ilkan musikaalinen tausta? Musikaalinen tausta on se, että mä sain ensimmäisellä luokalla, kun olin, niin joululahjaksi sain akustisen kitaran. Ja sitten Eno opetti mulle sillä ukkonoa. Mä itse asiassa tiedä, että minkä helvetin takia minä sain sen kitaran. Minä en mielestäni sitä edes toivonut. Elikkä todennäköisesti vanhemmat painostivat minua johonkin. Ja no siitä se lähti sitten seuraavana syksynä musiikkiopistoon. Siellä puljattiin lukion loppuun. Klassinen kitara 3/3 on suoritettu, kuin myös musiikin teoria 3/3. Just. Jotka sillä hetkellä ne tuntui täysin jonninjoutavilta. Nyt niistä alkaa vähän tajuta, että minkä takia näitä tuli niitä opiskeltua. Niin, aivan. Ja mieltä sitten, niin. No, bändejä on kymmenkunta, aivan, missä on tullut veivattua. Kyllä. Eli siinä on siis sitä taustaa on ihan niin kuin
ihan oikeasti on tullut sitten niin kuin siis kokemusta ja näin poispäin, että tota, siinä ei ole, että se ei ole jäänyt siihen koulupohjaan tai koulumusisointiin niin sanotusti. Ei, että siinä on, eli klassinen kitara oli taustalla ja sitten, sitten löysin punk rockin ja kiljun. Ja taivas oli rajana sen jälkeen. M-Hack kysyy, että Urdu, onko kitara talles? Soitappa ukkonoa, jos on, tai YouTube-video. Itse asiassa se kitara, niin tota, se on tallessa. Se on, mun mielestä se on minun äidin luona. Nyt en mene ihan sataa varmaksi vannomaan, vaan annanko minä sen kiertoon. Mulla on semmoinen mielikuva, että se on niin tallessa. Se oli Landola. Yllättäen. Kolme neljäsosa kokoinen Landola. Darklock sanoo, Urdu plus Banjo plus Ukkonoa on yhtä kuin Eargasm. No kyllä sitä Banjo tuli jo siinä Vapefestin biisissä ihan riittävästi. Miten muuten, kun mä en ole näillä nakeilla onnistunut soittamaan elämässäni oikeasti hyvin, tai edes vähäkään hyvin kuin muita kuin rumpuja, mä oon hyvä hakkaamaan asioita, niin mikä tota, miten Banjo eroaa, siis korjaus on väärässä, mutta siis siinähän on 3 vai 4 kieltä? 4 tai 5. 4 tai 5, okei. Okay. Joo. Niin, eli siis siinä on jo. Minkälainen banjo? Miten se, mutta tuo ero? Tenoribanjo, niin siinä on 4 kieltä. Ei se ero millään tavalla periaatteessa kitarasta muuten kuin, että mun kitarassa on 6 kieltä, niin banjossa on ne 4 korkeitten soivaa kieltä. Okei. Okay. Tuossa tenoribanjossa. Ja se on samassa vireessä kuin kitara. Juu, eli siis se on käytännössä ihan muuten sitten sama. Käytännössä sama, ja sitten no, minähän kilkuttelen mandoliinia, ja yleensä minä keräilin kielisoittimia. Balalaikkoja, jos on muita löytynyt. Ne on kaikki, niissä on ne tietyt periaatteet on samat. Esimerkiksi mandoliinissa ei ole mitään muuta eroa, että ne kielet on periaatteessa käännetty toisin päin. Niin, aivan. Otepohjat on samat, kunhan ne vaan kääntää peilikuvakseen. Niin just, aivan. kyllä. Mulla oli yksi kaveri, joka soitti balalaikaa, jossa on siis mun muistaakseni 3 kieltä. Joo. Ja tota, siinä on niin vinkeä se soundi ja siis se, että miten niinku katsoi hänen näppäin työskentelyä, tai siis sitä niinku, miten nopeasti ne sormet joutuu liikkumaan siinä. Mulla on ollut aina hirvittävän suuri kunnioitus sekä puhallinsoitinten soittajille että kielisoitinten soittajille. Muut rumpalit nyt on mitä on, ja sitten siis tokihan tähän niinku kielisoitinten soittajiin niin täytyy lukea pois basistit. Mutta on mulla tota bassojakin. No niin. Itse asiassa ensimmäinen bändi, missä mä soitin basso. Se oli hirveetä. Hyvä, että sanoit ton, koska rupesi tulemaan vähän tiukan paikan tästä. Tota, mites muuten, no sulla on ollut noita prokkiksia, sulla on ollut kaiken näköistä. Onko sulla genre niin kuin, onko se vaihdellut kauhean paljon, vai silloin kun sä löysit rockin ja nimenomaan punkin niin, ja kiljun, niin onko sä pitäytynyt siinä sitten? Ei, no se oli tota, sen punkkiajan jälkeen me ruvettiin vetämään suomirockia, eli suomeksi sanottuna 3. naista käytännössä, soitettiin koko tuotantoa tämmöisenä bilebändinä. Sitten me notkahdettiin. Suurin piirtein samassa yhteydessä tajuttiin, että vittu, mitkä massit voi leipoa, kun tekee hääkeikkaa, eli ruvettiin vetää Topisorsa koskeen. Just. Ihan sujuvasti. Ja sitten oikeastaan, kun se Topisorsa koskeen vaihe lopahti, niin sitten syntyi yhdellä sivulla Napavasara. Sitten siinä oli semmoisia bändejä kuin Make ja Marsipaanit. Sekä myös viihdeorkesteri Lakritsipeput, joska on taas häpeä pilkku historiassa. Okei, just. Mutta minä soitan melkein mitä vaan. Aivan. Tai sanotaan, minä soitan mitä vaan paitsi hurrikaneisiin. Just, aivan. Siihen minä en koske tikullakaan. Täytyy kysyä itse asiassa, koska mun yksi kitaristikaveri sanoi tähän oman vastauksensa. Onko kunnioituksesta vai inhosta? Lähinnä siitä, että se on niin saatanan puhkis soitettu. Okei, no toi on, mä luulin, että siinä ei ole välimaastoa, mutta okei, joo, kyllä. Myönnetään, että silloin, itse asiassa hetkinen, missä vaiheessa se oli? No niin, silloin kun sain ensimmäisen sähkökitaran, niin kyllä se Roadrunner tuli opeteltua. Aivan. Mutta en ole sitä soittanut herran aikaa. No täytyy myöntää, että myöskin itsellä oli tota,
Roadrunnerin rumpukomppi oli ihan ensimmäisiä, mitä tuli harjoiteltua. Se oli suurin piirtein sitä samaa aikaa. Minä soitin rumpuja itse asiassa siinä bändissä. Soitettiin Sleep Sleepersiin. Siinä soitin rumpuja. Niin ne. Niihin aikoihin minä totesin, että ei jumalauta, että tämä Hurrikaaneeseen ei jaksa enää kukaan. Niin justi. Se on vähän sama, niin kuin mulla on samanlainen suhtautuminen Hurrikaaneisiin ja esimerkiksi Beatlesiin. Se oli vitun kova juttu 70-luvulla, mutta hei, siitä on 40 vuotta. Niin, aivan. Aivan. Se on, joo. Rajansa kaikilla ja aikansa kutakin, niin sanotaan. No mites bändikaverit, polttaako vai höyryääkö? Basisti polttaa. Rumpali vetää nuuskaa silloin, kun sitä sattuu olemaan. Aivan. Mutta hyvin semmoinen, itse asiassa on hyvin on-off nuuskaa, ja että saattaa mennä puolikin vuotta, että sillä ei ole, niin se ei käytä. Niin just. Mutta basistihan riipii norttia kuin aika poika. Itse asiassa niin. Hänelle lahjoitin tuon, mikä mulle tuli Reaalilta, se Ego-kitti. Siihen vaihoin vain nuo CE-vitoset vaihoin tilalle ja annoin sille, mutta ei se... Ei lämmennyt ajatukselle, niin aivan. Se jäi. Aivan. Kyllä. Ja siis tosiaankin pieni välihuomautus, meille saa laittaa niitä kysymyksiä edelleen. Meidän moderaattorit ottaa niitä tuolta kanavilta, kunhan muistatte tägätä ihan ennen kysymystä. Joko urdu tai kuolus. Ei mitään muuta. Niin tuolla tulee meille. Lähetyksen kysymyksissä on, onko prätkä hörähtänyt käyntiin, oletko amannut ajokaarin jo. Sen verran huijasin. Ketkä näkivät sunnuntain fail kakkospätkän. Keep on failing in the free world. Niin. Niin minä itse asiassa revin sen trackin käyntiin toissapäivänä. Okei. Okay. Irtoakulla, joka ei istunut paikalleen. Just. Eli on hörähtänyt käyntiin. Startti oli todella tiukilla ja ajon kautta ei siis ole avattu, koska se kori on edelleen siinä katossa. Niin, aivan. Kyllä. Mitkä tuossa on... Tuommoisessa trikissa muuten tuli mieleen, mitkä siinä on strategiset mitat? Siinä on siis, korkea jos se on väärässä, mutta eikö siinä ollut, siinä oli Citycan kone? Kupla. Kuplavolkkari. Okay, joo. Se on kuplavolkkarin kone vaihelaatikko voimansiirto. Just. Eli jos ajattelet kuplavolkkaria etupenkkien jälkeen, sahaat sen poikki ja hitsaat siihen prätkän keulon, niin se on siinä. Juu, eli siis se on niinkin yksinkertainen rakenne taas siinä. Joo, aivan. Ja takaripustukset kaikki on kuplaa. Juu, aivan. Kyllä. Eli mitä se on 1,5 metriä leveä ja 3 pitkä. Niin juu. Siis vaikuttavan näköinen masina se on. Se on niin kuin, se on hyvän näköinen masina. Ja toi, kun täällä näkyy niitä spidereita, niitä uudenkarheita, niitä kallistuvia traikkeja. Niin, reverse traikiksi sanotaan 2 etupyöräisiä. Just, aivan. Niin niitä näkyy täällä. Ne on ihan hyvän näköisiä ja näin poispäin, mutta ne on vähän hölmön näköisiä, kun ne menee tuolla niin kuin esimerkiksi just joku Kekkonen paasikivellä menee tai näin poispäin, niin ne tuntuu vähän hölmöltä mennä tämmöisiä pitkiä suoria katuja täällä. Ne on vähän niin kuin moottorikelkka, mulle tulee niistä enemmän mieleen. No joo, aika pirun hyvä, joo, pyörillä, niin, telan sijaan pyörä takana, aivan. Darklock kysyi multa, että mistä lähti idea siirtyä höyryttelyyn. Ensimmäisen kerran, kun rupesin höyryttelemään, niin se oli ihan simppeli kuriositeettihomma. Sitten siitä mulla oli tauko, mä menin taas takaisin. Valitettavasti menin tupakoitsemaan taas uudelleen, koska ne laitteet ei ollut semmoisia kuin mä halusin. Ja sitten nyt vähän päälle vuosi takaperin, niin siirryin uudelleen höyryttelemään ja se oli ihan pelkästään raha toisella kertaa. Poltin tosiaan 40-60 kappaletta pikkusikareita päivässä ja se rupesi käymään kukkarolle sen verran pahasti päälle, että jos mulla meni tupakkiin noin 3,5 euroa kuukaudessa, niin se ei ollut enää tervettä. Ei itselle eikä lompakolle. Tuon streamin chatista kuutiotilavuus on 1600, eihän tyyppi ykköstä 1800 sinä tehtykään, sinun vakiokone, lähestulko. Sveille, laita sinne vapeurdu@gmail.com joku viesti vastaan hyvinkin löysällä aikataululla siihen. Mä voisin oikeastaan, mä laitan sen tuohon, vapeurdu.
Com. Noin, tuonne. Sitä kautta saa minun höyrynmerkeissä yhteyden. Yes. Kyllä, kyllä. Darklock jatkaa omaa edellistä kysymystään, että hirveä yllättäminen siitä, että sait kysymyksen itsellesi. No, on se vähän sillä lailla, koska yleensä näissä kuitenkin näissä höyrykästeissä se vieras on pääasia. Niin. Mulla on taas... Niin. Mulla on taas oma areena, niin kuin noissa muissa videoissa, että... Vlärgit nyt tietenkin etunenässä. Mutta tota, niitäkin tulee vain kuukauden välein, jos jaksaa tehdä. Niin tuota, nythän mä huomasin muuten, että mä oon ottanut ihan liian vähän juomista tähän. Amatöörimäinen virhe. Mulla on kaikki tyhjä. Eli seuraava kusitauko tulee hyvinkin äkkiä. No itse asiassa otetaanko nyt? Käy vaan hakee se juoma. Ihan pieni hetki. Urdusetä viihdyttää teitä ihan pienen hetken ajan. Mä käyn hakemassa jääkaapilta lisää juotavaa. Luvassa siis todennäköisesti melkoinen määrä kainalopieruja sun muuta. Kysykää nyt jotain, niin minä voin jotain hyvinkin syvällistä teille kertoa aiheesta. Mitäs olette höyrynyt viime aikoina? Minä löysin itse asiassa PA:n Double RY4. RY4 on neste, mitä minä en ole koskaan tajunnut. Mikä vittu siinä viehättää, niin tää on itse asiassa aika hyvä. Tästä muuten täytyy sanoa. TP Alta. RY Double. RY4 Double. Mulla on PA:lta. No niin. Sama firma. Siis ihan täysin samaa niin. Tavaraa. Yllättävän hyvä. Niin tota, pitkästä aikaa totesin, että nyt kun se on 3,10 € oli tuolla tota, vaperisetteillä. Otanpa nyt. Tein 50 milliä sitä. Ja tuota, tossa on se ensimmäinen 50 milliä, mutta mä tilasin nimittäin 2 tiivistepulloa. Ensimmäinen 30 milliä on mennyt jo. Tuli hirvittävä hinku. Ja se on edelleen ihan saatanan hyvä. Millä suhteella tekasit? 20. 8. Okei. Okay. Niin mä testasin sitä 15 ja silloin se oli noista ihan hirveitä köntsää. Mä huomasin, että Fokkerista toi toimii. Se tulee se, niin kuin se palannut karamelli ja tota, kerma ja sitten se vahva tupakki. Se on muuten Keifunissa, tällä kertaa aidossa. Fokkerissa. Tää on 4,2. 17 wattilla mennään, 0,7 setupilla. Ja ihan saatana hyvä. 9 wattia iitikusta, eli noin 11 kaikista muista. Niin, aivan. M-hakki, kuollus ja urdu, paljonko on mennyt rahaa höyryttelyyn? Vitusti tonnia. Ihan hirveätä määriä. Tota, sitä ei kannata laskea. Ei, en rupea laskea. Ja sitten meillä on vielä kaiken lisäksi se, että meillä, sun ja mun, siis urdu, sun ja mun on helvetin vaikea lähteä laskemaan, koska me ollaan saatu ilmatteeksi myöskin niin paljon. Niin on. Todella paljon ilmaiseksi ja taikka sitten jollain spesiaalihinnalla. Niin, aivan. Niin sitten on helvetin vaikea lähteä laskemaan. Sen verran mä laskin jossain vaiheessa, päivittäiskustannukset mulle tästä on noin 40 senttiä. Nestekuluina, kantaalina, reijonina ja näin poispäin. Minä pidin kirjaa ehkä ensimmäisen vuoden ajan. Ja se, kun rupesi olemaan jossain 800 €, niin sitten minä totesin, että nyt ei kannata pitää enää tätä kirjaa. Niin, aivan. Darklock, en sanonut todellakaan pahalla. Niin kuin olen sanonut useampaan kertaan, meille voi laittaa kysymyksiä, mutta yleensä se on aina vieras, jolta kysytään enemmän. Joten aina yllättää vähän muuta kysytään. Bulldogille en ole maistanut. Täällä tuli... Meikäläiselle tuli kuollus Morikroulta tuli kysymys, että kuollus vinkkejä klearoista drippailua harkitsevalle aloittelijalle höyryttelyä takana noin 6 kuukautta. No mulla on oikeastaan 2 dripperiä, mitä mä voisin suositella sulle. Dual coil vermeistä niin ehdottomasti tota Caterpillar, maksaa 10 verran, aivan loistava vehje. Iso dekki, helvetin helpot ruuvit, helvetin isot postien reijät. Todella näppärä tehdä setuppi. Siinä on vähän jopa kaivoakin, että sinne saa sitä nestettä enemmän.
jykevä, jämäkkä rakenne, helvetin hyvä ilmansäätö. No nyt tuo ei tietenkään tarkenna, mutta tämä kultainen rinkula, mikä tässä on, niin täällä on 5 eri ilmareikää molemmilla puolilla, eli 1 per käämi. Tämä ehdottomasti, sillä kannattaa lähteä, tai magma on toinen, jolla kannattaa lähteä. Ja magmassa magma on omat kommervenkkinsä toki, mutta se toimii. Katsokaapa minun videoni siitä. Mm, kyllä. Ja, tai minun Caterpillar-video. Ja sitten... No itse asiassa, hei Urdu, ennen kuin jatketaan, niin linkataan ne molemmat, ne sun magma ja mun Caterpillar. Katsotaan, mistäköhän se löytyisi. Vai haluaako modet auttaa meitä? Delegoida. Tuosta löytyi magma. Joo, ja otatko sä meikäläisen kanavalta sieltä sen? On se tonne. Jos äkkiä löydän. Tuosta. Yes. Noin. Hitboxiin myös. Saakin, sä tiedät tämän mun setupin, en ole laiska, vaan jos mä kosken johonkin, niin tää menee palasiksi koko vitu homma. Niin, olit ottamassa kysymystä, ota vaan. Olin vai? Hui, mitähän minä olen kysymässä? Suosikkilaite, suosikkineste. Kyllä se on edelleen Keifun. Se on NS vitun hyvä. Mm, kyllä. Ja suosikkineste... Joku, mikä maistuu hyvältä. Mm. Tällä hetkellä se on tuo. Flavor Westin bananasplitti. Tai Konin Kei. Mm. Tai Flavor Westin Graham Cracker. Se on myöskin mainio. Aivan. Vinkkejä kypsytykseen. Nämä on näitä kysymyksiä, Jyri. Anna sen olla pullossa ja ravistele. Niin. Vinkkejä kypsytykseen. Tämä on... Paljon se kello nyt on? Kello on 20.28. Elikkä tämä on 2 tuntia valmis neste. Mm. Tämä on vitu hyvä. Se on kypsä. Oikeasti oikotietä onneen ei ole noiden kypsytysten kanssa. Sen täytyy antaa seistä ja sen täytyy antaa ravistaa. Jos sä haluat sen tehdä, niin... Jos niin. Et sä halua sitä kypsytellä, jos se maistuu helvetin hyvältä jo valmiiksi niin, kuin ihan niin sanotusti tuoreena, anna mennä. Pikakypsytykseen. On mikro. 10 sekunnin pulseissa, kiitos. Joo, se on. Ja mieluusti sitten myöskin niin, että se ei ole ihan täysin tiivis, koska jos se rupeaa kiehumaan siellä, niin se räjähtää se helvetin pullo. Ei, minä en ole ikinä ymmärtänyt kypsytystä. Hengittämisen minä ymmärrän. Esimerkiksi nuo PA-tiivistet on semmoiset, että niissä maistuu joku viina läpi, niin jos niitä ei anna hengittää. Mutta minä en ole oikeasti, minä en kypsytä nesteet. Minä sekoitan sen pullon, ravistan, ja sen aikaa, että mä vaihan vanut tripperiin, niin se saa kypsyä. Sitten sitä käytetään. Jafo, kyllä sä oot jäljessä. Kello on 20.29. We are from the future. We hail from the future. Tosin, nyt kypsytykseen. Vaniljat. Ne paranee vitusti kypsyessä. Helvetin hyvä. Ja sitten se, minkä mä oon huomannut, niin Flavor Westin hedelmälitkut. Siis ne, jotka on niinku yhtä ainutta hedelmää, ettei ole sekoituksia. Punainen omena, veriappelsiini, kiivi, mansikka, olikohan raparperi vielä ja sitten rypäle, niin ne kannattaa antaa oikeasti seistä jonkun viikon, koska se syventyy se maku. Se sekoittuu ihan oikeasti paljon paremmin siinä, kun se seisi. Mutta nämä oli ne poikkeukset, jotka vahvistivat säännön. Joo, kyllä. Kuin saksan kielessä. Kyllä, näin. No miten sitten suomalaisista nesteistä me juteltiin silloin parisen viikkoa sitten aika pitkät pätkät. Mites onko sä löytänyt ulkomailta mitään uusia semmoisia, niin mitkä on nasahtanut niin sanotusti? Itse asiassa en, koska minä olen hirvittävän dyyhenkinen näiden litkujeni kanssa. Niin. Ja minä tilaan tiivisteitä ja teen niistä. Aivan. Ja nyt en ole pitkään aikaan tilannut edes tiivisteitä, että ne on...
No nyt on ollut viime aikojen nasahtavimmat sen. Ei tuo. Vaan tota... Ei! Pöytälaatikko auki. Flavor Westin Black Licorice. Mm. Ja... Eikö se ollut Flavor Westin se Graham Crackerkin? Joo, joo. Ne on ollut niin kuin kyllä. Viimeisimmät löydöt. Joo. Kyllä. Toi on tota... Mähän, niin kuin muistat, niin mä olin silloin pitkään kanavalla, olin sitä mieltä, että en mä jaksa lähteä läträämään. Mua ei niin kuin kiinnosta toi ollenkaan, ja mua ei, niin kuin, ei pienintäkään mielenkiintoa lähteä sekoittelemaan. Nyt mulla ei tulisi mieleenkään ostaa valmislitkoja, jos ei se ole sitten oikeasti jotain mielenkiintoista, mitä mä löydän, esimerkiksi Vaperamalta tuolta niin kuin näiden pienten niin sanottujen käsityöläissekottajien noista valmislitkukatalogeista. Kyllä se on mullakin mennyt ihan täysin siihen DIY-hommaan. Siihen lipeää. Niin on. Black Licorice se maistuu. Hyvin salmiakki aakkosmaiselta. Aivan. Ei semmoinen, ei pistävä salmiakki, vaan semmoinen, toi jos saisi vähän niin kuin kossua sekaan, niin... Niin, että se olisi niin kuin siinä sitten. Se olisi siinä. Urdu, mistä tilaat vapokamat? Sieltä, missä on jotain kiinnostavaa hyllyssä. Hmm. Laitteet on viime aikoina tullut Puffilta. No, nesteitä tulee ja menee. Niitä nyt tulee ihan mistä sattuu. Viimeksi on nuo tiivisteet tullut tuolta Mix & Matchiltä, vape-resepteiltä. Siinäpä ne onkin viimeaikaiset nesteet. Niin, kyllä. Jafo sanoi, että samoin meni mulla. Alkuun en lähtenyt hämmentelemään. Nyt hämmentää todella mukavaa. Niin siis ihan yleistä hämmennystä aiheuttaa vai nesteiden kerran. Koska mehän tehdään molempia Urnun kanssa. Niinpä. Ja täytyy myöntää, on tämä aika kivaa. Ne on käyttönesteitä ainakin vuoden. Ne kaikki käyttönesteet on ollut DIY. DIY-nesteitä olkoonkin sitten, että ne on jonkun yhden tiivisteen nesteitä, mutta silti ne on itse sekoitettuja. Darklock sanoo, että petollista tämä höyrykästin kattaminen menee 10 kertaa enemmän nesteitä kuin normaalisti parissa tunnissa. Mitä luulet, että meille tapahtuu? Puhumattakaan tästä alkoholin käynnistä. Niin, Kalle eli Morgan sanoo, että johtuu siitä, kun kuolusimme tikkua koko ajan. No mutta kun tämä on hyvää. Kontio. Minä tarkistan väittämäsi. Mitäs Kontio väittää? Että se olisi TPA:n toi. Graham Cracker, mutta... Niin. Graham Cracker... Ei, kun tää on Kapella. Anteeksi. Kapella, okei. Silkkaa paskaa. Tää on Kapellan Graham Cracker V2. No niin, nyt se rupes valehtelemaan. Eiköhän tää ollut tässä. No niin. Kassan kautta näkemiin. Ripotelkaa tuhkaa päälleni. Säkin sanoi, että kuollus on vielä raivoraitis muuten, mutta kästien kanssa ripsuu aina. Joo, näin. Se ajatte meidät ryhtäämään. Näin on. Tainilta tulee retweettiä tuolta. Joranoma, eli Juhani sanoi, että mulla meni ekan höyrykästä esiintymisen aikana 10 milliä mehua. No, mutta sulla oli totta kai, siis se näkyi ihan selkeästi, että sulla oli pikkasen hermostuneisuutta siinä myöskin, että tämän yleisön eteen tulla, niin lähtee siitä niin sanotusti pystymettästä. Mites muuten tuli noista nesteistä mieleen, niin ootko ikinä ajatellut ruveta sekoittamaan omia? Mä oon jotain olen tehnyt, ja mitkä olen hyväksi havainnut, niin oon pistänyt niitä reseptejä tonne lähinnä foorumin puolelle. Niin, aivan. Kyllä. On käynyt mielessä, mutta se juna on mennyt jo, koska nykyään hän... Nestefirmoja on kaikilla ja niiden äideilläkin. Niin. Kun nämä amerikkalaiset revikoijat sanoo. Niitä on nyt jo niin paljon, että ei ole enää mitään järkeä lähteä vääntämään. Aivan. Ja edelleen
olen sen verran Linux-henkinen, että minä teen sen mieluummin niin, että jos minä keksin jonkun hyvän idean, niin minä pistän sen sellaisena jakoon, että niin. Tämä oli minusta hyvä, kokeilkaa, onko se teidänkin mielestä hyvä, ja jos on, niin pitäkää hauskaa. Niin. Ja siis mä oon ottanut semmoisen kohtuullisen filosofisen kannan näiden kaikkien nesteiden kanssa, että tota, jos sä löydät jonkun hyvän nesteen, jos sä löydät jonkun hyvän maun, niin totta helvetissä sun kannattaa lähteä kokeilemaan sen kanssa. Jos sä löydät jonkun toisen hyvän maun, totta helvetissä niitä kannattaa sekoitella. Ei tää on rakettitiedettä. Tää on ihan oikeasti sun omista, ja nyt käytetään taas hienoa sanaa, vomeronasaalielimistä. Kiinni. Tää koko homma, se on sun makuaistista. Se on, mikä tuntuu susta hyvältä. Vähän niinku seksi. Tai ruuska. Niin. Mutta mä laitoin tapauksessa, kerro vaan. Niin, mä laitoin muuten tota, molempiin chatteihin, laitoin meikäläisen sivun ton linkkiluettelo, linkin, eli kattokaa sieltä, tykätkää siitä kuollussivusta, tilatkaa tää Hitboxin kanava, niin pysytte kärryillä aina näistä uusista striimeistä, ja sitten tuossa chatin alapuolella, niin siinä on mun YouTube, tai Facebook ensi, YouTube, ja sitten siellä löytyy vielä Twitteri. Ja tosiaan tuossa on chatin osoite myöskin tuossa ylälaidassa, urdun alapuolella. Niin sieltä, pysytte kärryillä. Sitä niin, piti sanomani vielä, että kun sanoin, että kaikilla on neste firma ja heidän äidellään, niin se ei ole huono asia. Niin, ei että tosiaan. Että niitä kehitellään. Näin on. Näitä on muutamia ollut näitä yhteisönesteitä, mitkä on aivan saatanallisen herkullisia. Niin on. Joita en olisi koskaan itse edes tullut mieleen kokeilla. Niin, aivan. Tämmöisiä yhdistelmiä. Aivan. Ja siis siinä on aina sekin vielä, että tota, kun tähän pääsee sisälle, pääsee niinku se uskallus tulee sieltä testata niitä erilaisia, niin mulla ainakin henkilökohtaisesti tuli juurikin se, että mulla makuaisti tai makutottumukset muuttuu kertaheitolla. Ne meni ihan tosta noin. Mä luulin, että mä oon sikarimies aina henkeä ja vereen ja aina vaan tupakkimakuja. Nyt mulla menee yksinomaan, mä en edes tykkää karkista. Nyt mulla menee yksinomaan hedelmä- ja karkkimakuja. Ja välillä tosiaan ry4, mutta sekin on taas sitten se paahdettu sokeri ja tumma tupakki siinä. Että tota... Se vaan yksinkertaisesti se muuttuu sinne. Lähtekää rohkeasti kokeilemaan. Mikkomi, toi on todennäköisesti joku ry4 versio. Lähdepä kokeilemaan toi defunkta. Joka on valitettavan hiljainen ollut kyllä viime aikoina. Defunktan ry4 löytyy vape-resepteiltä muistaakseni. Marko, viitsitkö laittaa chattiin? Nimittäin vapereseptien Marko on tuolla Hitboxin chatissa. Joo, se on hyvä. Kyllä. Se oli ensimmäinen ry4, josta minä niinku tajusin, että minkä takia ihmiset pitää tästä. Joo, se on. Mulla oli se XO:n RRYY44, oli se, mikä niinku räjäytti pankki. Minä kokeilin ensimmäisen kerran... Olikohan Inaveron ry4, ja minä en ymmärtänyt, että minkä takia ihmiset pitää sitruunasta. Niin just, okei. Okay. Siinä ei ollut mitään sitä, mitä minä odotin. Toffeita ja tummaa sukkalata ajaa sitruun. Niin. Aivan. Ja siis noissa mauissa, mulla on aloittelijoille mulla on yksi ainoa neuvo. Kokeilkaa. Ei siinä ole mitään... muuta keinoa. Eikä siinä ole mitään rajaa. Ei. Niin, aivan. Tämä on vielä paremmin muuten itse asiassa. Miettikää semmoinen maku, mistä minä olen aina pitänyt aniksesta. Niin minä melkein aina kokeilen kaikki, joku anisneste, jos tulee, tai tiivistä. Minä aina yleensä kokeilen niitä. Mulla on sama. Mulla on sama. Niin mieti joku semmoinen lempimakusi. Ja se useimmiten on makea maku tällä puolella. Aivan. Eli jos satut pitämään punajuurista, niin tulet todennäköisesti pettymään. Kyllä.
Ja musta tuntuu, että noin vahvat maut, mitä on niin kun, silloin kun tupakoi, niin ne vahvat maut, mitkä miellytti itteen silloin, niin ne oli tosiaankin sitten, nyt kun se makuaisti ja hajuaisti palautui, niin nyt ne on aivan liian vahvoja. Ja ne on semmoisia liian tummia. Joo, joo, kyllä, kyllä. Tämä on kuin viinin maistelua. Aika hyvä heitto, joo, kyllä, näin on. Ja se, että monilta kun on kysellyt, niin niillä on muutkin makutottumukset on muuttunut, eli on vaihtanut toiseen kahviin, tai on vaihtanut toiseen maitoon jopa, tai toiseen olueen, olutmerkkiin tai oluttyyppiin kokonaan, tai toiseen viiniin tai muuta tällainen. Se, että siis siinä kohtaa, kun sä pääset siitä tupakista eroon, niin siinä vaiheessa avautuu kokonaan se makujen maailma uusiksi, mitä sulla oli ennen sitä tupakointia. Ja tajuat, kuinka pahalta sinun sukat voikaan haista. Tämä. Allekirjoitan. Puumerkki. Kyllä. Se on jotain aivan järkyttävää hajuaikin. Hyi vittu, tältäkö minä joo, haisen? Joo, näin on. Tai sitten se, että kun sulle ei ole enää sitä tupakin katkoa niissä vaatteissa ja kun sä tuut kotiin ja pystyt hengähtämään, niin kävi. Onks mulla joku kuollut tonne sängyn alle tai sohvan alle? Ei. Ei, se on minä. Tai käypä pyörähtämässä jossain, missä saa vielä polttaa. Joo. Ja tulee sen jälkeen kotiin. Ei jumalata, tältäkö minä haisin? Joo, se on. Onko sulle tullut muuten, kun pubissa ollut tai klubissa ollut tai näin poispäin, niin onko sulle tullut se, että kun oot käynyt tupakkikopissa? Miltä se haisee sun mielestä? Se haisee merkityksettömältä silleen. Se on, en voi sanoa, että se olisi vastenmielinen haju. Se on semmoinen tietyllä tavalla turvallinen, koska minä yhdistän siihen taas, kun minun vanhempani poltti. Niin. Eli siihen liittyy tämmöinen lapsuus ja assosiaatio. Aivan. Eli se oli semmoinen turvallinen haju. Niin sillä tavalla se ei ole vastenmielinen, mutta se on semmoinen, ennen se oli semmoinen haluttava. Aivan. Aina silloin kun vielä poltti, kun kävi tupakkopissa, niin se haisi hyvältä. Nyt se haisee niin tupakalta. Mä huomasin 2 viikkoa sitten. Ensimmäisen kerran reilusti yli vuoteen kävin erään yökerhon tupakkikopissa. Ja mulla oli toi M65 ja Nautilus, josta lähtee kohtuullisen isot höyryt kuitenkin, ja mulla oli vielä niin kuin tosi vahva makusta, koska mä haluan sitä kurkkuhittiä, kun mä oon kipolla. Ja myöskin vahvan hajusta. Mä astelin sinne, niin se oli ensinnäkin se seinä, mikä siitä tuli vastaan, niin oli jo ensimmäinen merkki siitä, että mä en viihdy täällä kauaa. Mä vedin muutamat pilvet siinä. Ja yhtäkkiä tuli semmoinen, niin kuin lähestulkoon paniikin oman, että mun on pakko päästä täältä pois. Täällä ei, niin kuin, mä en pysty hengittämään. Se oli ensimmäinen kerta, kun on tullut koko höyryttely aikana. Ja samaan hengenvetoon pitää todeta, että mulle tuli niin kuin mieleen se, että mitä ne mun ympärillä olevat on joutunut kestämään, kun mä oon vetänyt sitä niin kuin sikaria tosiaan sen 40-60 kappaletta päivässä. Niin se on ollut ihan hirveetä, suoraan sanottuna. Niinpä. Crazy Vapeille edelleen kävi, kun viimeksi kokeilin, eli Vanilla Custard kävi kurkkuun aivan saatanasti. Minä olen alkanut epäillä, että mulla voisi olla jonkunlaista PG-yliherkkyyttä. Aivan. Se voisi aiheuttaa sen. En mene vannomaan, koska tämä on 50-50 ja tämä ei käy. Mutta voi olla. Kuinka usein tekee mieli tupakkia vai tekeekö ollenkaan? Se on semmoinen aivan sama. Mulla on ei tee. Ei tarvitse. Ei mullakaan liian. Siis se on jännä, miten niinku siitä on. Jos mä näen jonkun polttavan tupakkia, varsinkin stressaavissa tilanteissa. Jos mä näen jonkun polttavan tupakkia, niin ennemmin tulee semmoinen, että hei. Mulla on täällä paljon parempaa. Niin kuin siis se alitajuinen, tai semmoinen niin kuin siis hiljaa mielessä miettii, että mulla on täällä paljon parempaa, että miksi säkin siirtyisi näihin. Mulla on taas se, kun en koskaan polttanut niin kuin stressin tai muun takia. Minä poltin tavan takia. Mm. Niin sitten kun se tapa vaan jäi, niin
Niin, aivan. B. Aivan. On myönnettävä, olen muutaman sikarin polttanut tämänkin vuoden puolella. Se oli, poltti se sikari, niin no. Aivan. Se oli semmoinen. Ja sitten siitä 3 sekuntia, niin mulla oli tämän kädessä. Niin. Mä oon tämän vuoden puolella uutena vuotena polttanut 2 pikkusikaria ja 2 päivää siitä kärsin, että joutui taas niin kuin rykimään. Että se ei vaan enää maistu. Se on vähän niin kuin samanlainen efekti kuin lopetin kerran tupakan polton näillä mielialalääkkeillä. Mm. Kun se ei vaan maistunut miltään. Niin. Se oli vaan semmoinen be. Se ei herättänyt mitään intohimoa. Aivan. Näin on. Wilhelmina sanoi, että Viking Express-laivalla oli niin harmaa ilma oli tupakkikopissa. Oli kiva, kun jokaisen kommentti oli, että ei tarvitse vetää röökiä, kun saa savut jo muutenkin. No joo, totta, mutta sekin taas, että se ulostullessa se ei ole enää lähellekään yhtä nautittavaa, mitä se silloin joskus oli, kun se meni niin kuin sisään. Darklock sanoo dry hit kuollus ja Urdu, puhukaa paskemmista aiheista, että tässä pystyisi keskittyä muuhunkin. Voi, hei, Darklock, kyynel! Tiedätkö, mikä tämä on? Maailman pienin viulu. Soitan maailman pienintä viulua teille, hyvä herra. Yritetään ottaa se Koni, eli Sami, yritetään ottaa tähän vähän tuntoja siitä viime viikonlopun Helsinki-miitistä käymään läpi. Ja me tullaan kohta viimeiselle tunnille. Ennen kuin siirrytään pienelle tauolle, niin, Urdu, sulle kiperä kysymys. Nyt kannattaa varautua. Tällä äänellä. No niin, menisin justiin sanoa mulle, että tämän kästin aikana kertaakaan tullut vielä. Tällä äänellä. No niin, nyt sitten nekin housut kastui siellä, ne ei pysty keskittymään enää. Niin lähinnä se, että dual coil versus single coil, eli 1 kiuas versus 2 kiuasta. Sä oot hyvin hanakasti tuonut sen esiin, että et tykkää dual coileista. Missä sä huomasit? Ensimmäisen kerran minä kiinnitin siihen huomioon näiden egotikkujen aikaan, kun minä tilasin Peleonilta dual coil kartoja. Minä rupesin vituttamaan suunnattomasti, kun akku kesti 3 tuntia. Aivan. Joka on, se on dual coilin ominaisuus, sille ei voi mitään. Ja sitten missä vaiheessa mulla lopullisesti kypsy, mihin käämi, kun minä yritin tehdä niitä itse. Ja vitut, never again. Ja se minun näillä käsillä, ne. Kun minä väännän, kyllä minä saan ne rakennettua tunnissa, että ne toimii niin kuin niiden pitäisi toimia. Mutta se maku, fiilisero, se on niin häviävän pieni se on minun makuun. Ja maku on niin kuin brysreikä, kaikilta löytyy semmoinen ja muiden maistuu paskalta, mutta ne ei anna minulle mitään. Aivan. Ei vastaa tarkoitustaan. Mulla on itsellä oikeastaan sillä, no toki mulla fokkereita on paljon käytössä, ja ne on vääjäämättä dualkoileja. Mutta ei välttämättä, mulla on fokkeri vitonen mikrosinden. No okei, joo, siis sen pystyy tekemään singlenä. Sen joo, tulppaat sen reijän ensin niin, jollain. Niin. Sen pystyy tekemään singlenä. Mutta mä oon havainnut sen, että käyttöikä tulee niille käymille enemmän kuin sun 2 niitä. Noissa fokkereissa varsinkin. Itse asiassa mä huolsin juurikin, tiistaina huolsin kaikki mun fokkerit, ja vanhin niistä käämeistä oli elokuulta. Tai käämipareista. Oli elokuuta. Eli silloin, kun se 4.4 muuten tuli ulos, kun sain sen arvosteluun, niin, sieltä asti sama käämi. Mutta toki joo, akku kestää huomattavasti vähemmän aikaa duolilla. Mutta sen takia mä taas sitten tykkään
Nautiluksesta. Nautilus edelleen, ja Jebi on varmasti samaa mieltä mun kanssani. Että tota, jaha. No niin. Niin. Meillä on viihdettä. Niin tota, Nautilus on parasta sitten viipaloidun leivän, hei, tosiaan helppoutensa ansiosta. Kohta. Helppoutensa ja tuota... No niin, ja nyt mulle tuli entistä enemmän kiire siihen bussiin. No niin. Niin tota, siis Nautilus on helvetin helppo käyttöinen, tästä lähtee hyvin makoon, hyvin höyryä. Kaikki on, niin kuin, kaikki on vaan kohdallaan tässä. En mä jaksa rakentaa. Ei mun kiinnosta. Ja niin kuin noi, mitä ne mulla oli ne pari viimeistä dripperiä, tuo Plumeveili ja mikä se toinen oli? Stillare. Stillare. Stillare ei tainnut saada edes sinne, ei tehtyä, kun siinä on ilmareikiä. Niin, aivan. Niin ne on niin hanurista, sitten siinä on se yksi napa, mihin ne kaksi lankaa pitäisi survua. Aivan, joo. Sulla pitäisi olla 7 kättä, että sä niin saat tehtyä silleen kätevästi. Näin on. Ne on minun hermojen tasolle liian iso töisiä, että minä jaksasin vääntää niitä. Aivan. Mä kysyn väliaikatietoja Vaperamalta, että tota, montako tykkäystä ja jakoa siellä on, koska kohta ruvetaan tulemaan siihen pisteeseen, että Urdu vetää mankinit päälle ja toimii onnettarena. Paras akku on se, mitä juuri nyt käytät. Missä laitteessa hyvänsä. Kyllä, kyllä. Mulla on tänään LG:n HD2, VTC4, Efestin purpleja ja wattilaitteissa Panasonicin NCR, mitä minä käytän. Mulla on kaikki akut, mitä päivittäiskäytössä on. Samsung 25R. Mä luotan näihin, nämä on hyviä akkuja. Varsinkin tänä päivänä, kun on näitä laitteita, jotka rykäisee sen 40 wattia, niin kiinnittäkää huomiota niihin akkuihin. Kyllä, kyllä. Kyllä, joo. Noin on tota, noin, akut täytyy olla kunnossa. Ja siis yksi semmoinen nyrkkisääntö, jota mä oon koko ajan mantrannut, ja varmaan Urdu, säkin oot samaa mieltä. Akkula.fi. Maailman paras kyllä. Paikka. Maailman paras paikka. Valitettavasti asut... vain pakettitoimituksilla, mutta se on itellän vika. Se on itellän vika. Tai posti, niin. Mutta taas sitten, jos asutte Pirkanmaalla, niin se on tuossa Pälkäneellä, on se putiikki, ja sinne saa mennä käymään. Eli se on sillä lailla, se on hyvinkin. Sve sanoi, että nykyään saa Akkulastakin kirjeenä, saivat sopimuksen postin kanssa. Helvetin hyvä juttu! Todellakin. Helvetin hyvä juttu. Joo. Mutta akkula.fi. Laitetaan nyt se tuohon noin. Skemman palvelun. Noin. Vai miten se oli? Niin. Kyllä. Sehän oli eSavuke Foorumilla oli se kilpailu, että mikä slogani niille. Pa, tähti, man, palvelun putiikki. Joo. Tota, me otetaan ihan pieni niin sanotusti potty break tässä vaiheessa. Mä otan nopeasti ton tiedon tuosta, että tuota, paljonko siellä on tykkäämisiä ja jakamisia. Ja tota, modet, laittakaa vielä kertaalleen se Vaperaman Facebook-sivun osoite, koska meillä koko ajan vaihtuu katsojat ja tulee enemmän katsojia. Niin laittakaa tonne molempiin chatteihin. Homman tai kupletin juonihan on siis se, että menkää tykkäämään sitä Vaperama-sivusta Facebookissa ja jakakaa myöskin se, niin kaikkien näiden tykänneiden etjakajien kesken arvotaan tänään Atlantis, jonka Vaperama UK toimittaa just ehkä sulle. Jos mä niin haluan. Niin, aivan. Ja Urdu toimii tosiaankin, toimii tuota onnettarena tänään. Otetaan pieni paussi, me tullaan tasalta takaisin. Tervetuloa takaisin. Tämä on edelleenkin Höyrycast. Oliko teillä ikävä jo? Oli teillä kuitenkin. Myönnä. Niin. Mä oon Kuollus. Mulla on vieraana itse YouTube-legenda suomalaisessa höyryttelyskenessä. Urdu, moro. Hellurei. Lähdetään kolmannelle ja viimeiselle tunnille tästä
tästä liikkumaan, ja lähdetään oikeastaan sillä, että me odotetaan, Sami saattaa tulla, Koni saattaa tulla kertomaan tuntoja tuosta viime viikonlopun tuosta Vape Helsingin miitistä. Jos hän ei ehdi, niin hän ei ehdi, pitää ottaa sitten erikseen vaikka ensi viikon höyrykästä ja varten, pitää ottaa hänet sitten mukaan, mutta kysymyksiä meille saa laittaa edelleenkin molemmissa chateissa, kunhan muistatte laittaa joko urdu, niin kuin lukee tuossa videoikkunassa urdun alapuolella, tai meikäläisen nikki kuolus siihen eteen jommassa kummassa chatissa, niin me saadaan poimittua ja mun moderaattorit saa myöskin sitten ne poimittua sieltä, että päästään vastaamaan niihin. Urdu, sulle kysymys. Puhuttiin äsken nesteistä ja puhuttiin akuista jonkun verran. Sellainen kysymys, että miten sulla on höyryttelytottumukset muuttunut tässä sanotaan viimeisen vuoden aikana? Oikeastaan ainut, mikä muutos on tullut, niin olen hieman pintaraapaisuva paneutunut näihin sub-oomeihin. Eli puhutaan alle yhden oomin setupeista. Ja niihinkin vasta oikeastaan sen jälkeen, kun tuli tämä VCT. Aivan. Toki drippereissä on pyöritty siinä oomin kintalla jo jonkun aikaa, mutta niin. Se on oikeastaan ainut muutos. Kyllä, kyllä. Mulla on, no itse asiassa niin, mullakin on oikeastaan viimeisen vuoden aikana ainoa muutos, mikä on tullut, niin on se, että mä en ole edelleenkään 0,5 alemmas, en ole mennyt käämeissä. Ja mä otan huomattavasti rauhallisemmin nykyään. Mä teen videoitakin sillä perusteella, että mikä laite mulla lähtee pöydältä, niin kun lähestulkoon vaistonvaraisesti lähtee käteen, kun lähden töihin. Et siinä on niinku semmoinen muutos on tullut, että mä oon huomattavasti iisimmin otan tän meikäläisen niinku tupakin vieratuskeen. Mulla on edelleen nämä keifanit, mitä mulla on, valtaosa kloona ja yksi aito. Ne on 1,5-2 oomiin ne setupit. Ja 10 wattin tienoilla, millä minä niitä työnnällän. Niin, niin. Kyllä. Eli en näe järkeä tässä amisvattipopittelussa, niin sanotusti. Aivan, aivan. Sain juuri varmistuksen, että Sami on valmis tulemaan meidän seuraksi, joten mä pistän mikit kiinni, te näette härväystä siinä kohta, siinä ruudussa, lärvekkeitä vaihtuu ja kaikkea muuta, mutta pysykää kärsivällisinä, me tullaan ihan justiin takaisin ja seuraan liittyy Sami. Niin, juuri kerkesin laittaa sanopa uudelleen. Taika Jim tekee maagisen eleen. Niin. Suolaa, lisää suolaa, eikö niin mennyt? Kyllä. Me tulee ihan sitten takaisin. No niin, teknisten ongelmien kautta voittoon. Mulla on mikit päällä jo muuten, koska tässä meni aika pitkä. Mun kamera leipoi jostain syystä aivan jumiin. Ei se mitään, ei se mitään. Se oli niin, minä, koska mä tulin tänne, niin taas on kaikilla vittu kaikki sekaisin. Ettes kehtaat olla tommonen. Eikö ensimmäinen kerta? Otetaanko se juonto? Mä saan editoitua nää kuitenkin nää härväykset pois tästä. Niin tuolla on toi projektorivinta. Tämä on edelleenkin Höyrycast. Viimeiselle tunnille lähdetään ja uutena mukaan tuli tosiaan Sami alias Koni. Tervetuloa. Terve. Mitä Samille kuuluu? Tässä hätä väsyttää. Kierreveikko takana. Ja... Väsynyt, mutta onnellinen. Joo. Okei, heti lupas. Väsynyt, mutta tyytyväinen. Niin, heti lupas. Kaksi viikkoa olin tuossa sairauslomalla kotona ja nyt sitten viikko töitä, niin tuntuu taas, että olisi ihan kuollut. Aivan. Miten Helsinki Vape Meet meni? Vape Helsinki Meet. Niin, Helsinki Vape Meet. Vape Helsinki Meet. Vape Helsinki. Kato, siinä on kolme liikkuvaa osaa. Mä tässä tappelin yhden jatkan kanssa tossa. Niin, se on Vape Helsinki. Aivan, Vape Helsinki.
Mutta ja, miten se meni? Mutta, siis hyvin. Mä tykkäsin paikasta, oli uudessa paikassa taas semmoinen paikka kuin Painobaari. Ja tota, helvetin hyvä meininki, helvetin hyvä mesta, asiakaspaikkoja muistaakseni 85. Okei, siellä on kuitenkin tilaa. No, se on se aika pieni loppujen lopuksi, mutta... No mutta ettei se ole mikään 30 hengen semmoinen niin kuin pieni... Aivan. Aloitettiin 20 hengen kabinetista, josta siirrettiin 35 hengen parvelle, josta siirrettiin nyt tonne. Että kyllä tässä niinku kehitys on ylöspäin koko ajan. Niin, aivan, aivan. Kyllä, kyllä. Tuo chatissakin pyörivä Marko, eli operasentit oli paikalla siellä. Ja niin just, aivan. Harmi, että Puffi ei päässyt. Yritti saada aikatauluunsa sopimaan, mutta just. Ei sitten päässyt paikalle. Ja okay. Vähän yli 50 henkeä. Nopeasti arvioida. Ei tarkkaa laskua ennettä. Niin, aivan. Ei huono ollenkaan. Ei, ei todellakaan, ei todellakaan. Että siis sillä lailla niin kuitenkin tuota, aika lyhyellä aikataululla tuli. Itse asiassa tämä oli pitkällä aikataululla. Tämä oli melkein kuukautta. Okay. Ei, no 3 viikkoa, kuukausi. Niin, että siis... Kun se on aikaisemmin ollut se 2 viikkoa aikaisemmin, että nyt. Niin, kyllä, kyllä. Toi tota, miten porukka otti vastaan? Miten, oliko uusia naamoja? Oli totta kai varmaan aika paljon. Oli itse asiassa yllättävän paljon, että niin kuin mä sanoin, että aika iso hyppäys tossa. Niin. Että se meksi, missä oltiin aikaisemmin ja missä nyt jätkät piti jatkot tälläkin kertaa. Niin siinä mahtuu se kuin 35 henkeä. Se oli viimeksi, se oli aivan täys. Just. Nyt meitä oli kuitenkin se yli 50. Niin aivan. Ihan uusia naamoja. Sieltä otti, jatkat otti kavereita mukaan. Ja yksi mikä ihan selvästi huomasi, että siellä oli näitä ei niin kuin skenessä mukana olevia, jotka oli sitten käynyt Painobaarin sivuilta katsomassa, mitä siellä on. Koska tämä oli nyt ensimmäinen miitti tapahtuma, minkä mä tiedän tämmöisenä niin kuin miittinä. Niin. Joka oli niin kun baari oli pistänyt omille nettisivuilleen tapahtumaksi. Aivan, aivan. Eli sitten oli virallinen tapahtuma, ainakin nettisivu. Mä en muista, lisäskö sä sen Facebookiin. Ja samaan syssyyn, kun tuli se tapahtuma, niin lisäs sivuilleen myöskin tekstin, että meillä saa tuprutella höyryä. Niin, aivan, aivan. Eli kunnianosoitus myös meitä kohtaan ja siitä, että tämä baari on ainakin meidän puolella tuossa asiassa. Niin, aivan. Yhteistyö jatkuu. Niin, aivan. Ja siis mulla jäi semmoinen käsitys jäi siitä, että tota, se, että kun korjaus on väärässä, mutta tämä baarin omistaja itsekin höyryää. Ei. Okei. Se höyryää kohta. Aina vaan pare. Se itse asiassa kyseli multa jo, mä oon, tai käyn sen kanssa kohta sähköpostikeskustelua, kunhan vaan saan aikaiseksi ja me katsotaan sillä aloitussetti ja vähän nesteitä ja sillä. Sä höyryät tai sä itket ja höyryät? Itse asiassa mä luulin, että sä höyryää, mutta se ei sit höyrynnykään ja se tuli sitten tapahtuman ihan alussa, niin tuli kysellä, että mitä sulla, että kun mulla oli tota sikelejä, kadukeusta ja riveriä ja mitä kaikkea IPV2:ssä pöydällä ja muuta. Et mitä vittu, sulla on noin paljon noita erilaisia. Ihasteli kadukeusta ja kaikkea, et näyttää hyvältä. Niin. Et jos mä haluan aloittaa, niin mitä mun kannattaa ostaa? Mä sitten, hei, että tota, tuolla on vaperesepti, tulee kohta, sillä on jotain mukana. Aivan. Ja sitten toteutuu kaupoista kaikkea kivaa. Sitten on vaan, laita mulle sähköpostiin, niin katsotaan, että kyllä mä no, mutta toikin oli siis, oliko tota fiilis muuttunut edellisestä? Millä tavalla, mitä tarkoitat? Siis positiivisempaa, huonompaa, mitä niin kuin, onko minkälaista tota, mikä oli se päällimmäinen? Siis yleisfiilis. Niin. Siis jonkun verran tuota paikkaa, vähän oltiin paikkaa vastaan tietyllä tavalla, että siellä on loossa ja tulee liikaa eristäytymistä ja bla bla bla. Ei niin iso
avaraa, avointa tilaa ei varmaan löydy, että me sinne kaikki haluttaisiin ihan oikeasti, niin, jos ei mennä messukeskukseen ylipäätänsä, mutta siis kaikki on positiivisella mielellä ja niin kuin kuvista näkyy, kaikilla on helvetin hauskaa noissa tapahtumissa, koskaan ei ole mitään niin kuin häiriöä ollut. Niin, että siis niin kuin se on soljunut. Se on soljunut aina, eikä se niin kuin järjestäjänä, niin ei ole tarvinnut hirveästi puuttua tai miettiä, että mitä jos niin kuin jotain tapahtuu tai vittu tyyli joku rupeaa riehua tai jotain. No niitä JV-koulutukseen, vartijakoulutukseen ja muut, niin mä häitän ne pihalle sieltä, mutta... Niin justiin, se on helppo ottaa, kun säkin oot tommonen pieni mies, niin helppo ottaa vaankin. Lyhyt, mutta helvetin leveä. Onko tässä huomattavasti joku trendi höyryttelijöiden keskuudessa? Meillä on kaikki tämmöisiä... Me ollaan tämmöisiä pieniä miehiä kaikki. Joittenka muotti rikottiin tehtäessä. Joo. Joo. On sulla muodot Veenukseen. Sori hyvät herrat, mun täytyy antaa pikkasen informaatiota striimeille. 8 minuutin striimeille, kun chateille, 8 minuutin päästä, eli 21.30 loppuu arvonta, siihen mennessä sisään tulleet tykkäykset et jaot otetaan mukaan tuohon Atlantis-arvontaan. Niin, hyvät herrat, jatketaan me. Niin, niin, siis tosiaankin, muotti rikottiin, niin kuin on tullut jo aikaisemmissakin lähetyksissä on tullut esiin. Mites kuinka paljon oli kiinnostusta, Vapersillähän sä kirjoitit artikkelin itse asiassa siitä että oltiin jotenkin vahvasti näkyvillä niin kuin yhdistyksenä siellä. Kuinka paljon tuli kyselyitä, että koska saa liittyä, tai kuinka paljon tuli kyselyitä ylipäätään yhdistyksestä? Siis mun täytyy myöntää, että ihan oikeasti yllättävän paljon. Mä osasin odottaa sitä, että tää on nyt ensimmäinen miitti, missä ihan oikeasti meillä on jotain näkyvää tapahtunut. Mm, mm. Ja ihan oikeasti itse kun kuulun näin niin kuin isosti yhdistykseen mukaan. Mm. Että sieltä tuli kyselyitä ja muuta tulee, mutta kyllä se niin kuin useampi henkilö tuli repii hihasta mua, että miten niin kuin, milloin pääsee osallistumaan, missä vaiheessa mennään. Maarit oli siellä, eli Marsu. Ja sitä ainakin mitä mä näin, niin muutama kävi repimässä hihasta. Ja sitten oli meidän Joreelma siellä. Okei. Okay. Ja sen, sitä mä en... Terveisiä. Kyllä Juhanille. Kiitos, että tulit. Mm-hmm. Sitä mä en käynyt... Laitatko Urdu tonne Irkkiin vielä sen kanssa? Ei kun se onkin siellä, sori. Niin, jatka vaan. Niin, en kerennyt sen kanssa juttelemaan siinä miitin loppuaikana sitten, että se kärkäs siitä hävitä johonkin. Mutta sitten jälkikäteen, kun puhuttiin, niin siltä oltiin kysytty itse asiassa varmaan kaikista eniten. Niin just, aivan. Ja Juhani on muutenkin ollut hyvinkin näkyvästi striimeissä mukana tosiaan, niin kun hän on toimittaja ja varajäsen, niin ollut mehän kaikki tehdään tärkeää työtä. kyllä. Mehän tästä pääsee yli eikä ympäri. Mutta siis helvetin hyvin on otettu vastaan. Ei yksi... Niin kuin tämmönen negatiivinen juttu tuli, mutta siitä me keskustellaan, itse asiassa pitänyt jutellakin siitä sulla. Okay. No. Sitä mä en käy tässä. Mm. Se ei periaatteessa kuulu yhdistykseen, mutta niin. Sun on hyvä tietää siitä. Mutta muuten niin kun kaikki on ollut positiivista. On niin kun lähinnä kysytään just sitä, että milloin saa liittyä, milloin alkaa liittyä. Ja mulla on tullut kans tätä viestiä, on tullut todella paljon, että milloin saa. Siis että se tahtotila. On siellä edelleenkin. Onnea Vapers! Onnea Suomi! Liity nopeasti. Ja, mut siis se, että se on siellä ja porukka haluaa oikeasti lähteä siihen. Kyllä, siis se on ihan oikeasti kasin kosketeltavissa tuommoisessakin tapahtumissa, että sitä niin kuin odotetaan, ihan oikeasti odotetaan. Kyllä. Ja siis nämä oli... No mites sitten tuliko sinne paljon niin sanotusti näitä normaalia lenkkarin kuluttajia? Huomasitko? Vai oliko ne ihan Facebook-ryhmäläisiä ja muuten? Siis siellä itse asiassa yllättävän paljon siellä oli myöskin ei-höyryttelevää porukkaa, jotka oli ilmeisesti sattumalta paikalla. Et siellä on ainakin muutama pöydällinen semmoinen, että
istui meidän joukossa siellä seassa. Ei niin kuin mitään, otti olotta siinä ja jutteli keskenään. Siihen ei kukaan mennyt häröilemään, koska niillä ei ollut vapoja pöydällä eikä mitään muutakaan. Niin. Että sai olla rauhassa. Sitten oli yksi porukka, jotka tuli siinä aika alkuvaiheessa. Se yksi mamma katteli meidät vähän silleen niin kuin nenävartta pitkän. Mitä vittuu näin ja jatkat tekee täällä. Ne meni terassille. Okay. Ne kävi hakemaan juotavaa välissä ja mitään. Sitten ne lähti ilmeisesti siitä jossain vaiheessa. Mä en nähnyt niitä sitten enää, mutta jos miettii foorumin kävijät ja Irkki ja Facebookin aktiiviryhmissä olijat, niin oli niitä oli semmoinen varmaan 80-90% ja loput oli sitten kavereita ja muita muualta tulleita niin sanotusti. Kyllä, kyllä. Toi on helvetin hyvä kuulla, että siis se meni niin kuin putkeen meni tota miitti. Paljonko sä sanoit, että mulla meni pikkasen ohi, koska mulla oli noita ikkunoita tuossa nyt päällekkäin, niin paljonko sä sanoit, että siellä oli noin kokonaismäärällisesti kävijöitä? Vähän reilu 50. 3 viikon aikataululla, vähän reilu 50. Kyllä. Sehän puhuu jo ihan urdu, oot varmaan samaa mieltä, sehän puhuu jo ihan helvetin kovaa kieltä. Kyllä. Ja tota, itse asiassa tämä tapahtuma, mä tiedän, että täältä muutama jäi pois. Sen takia, koska meillä loppui ilta aika pahan, niin kuin pahasti. Niin, että siellä alkoi 8:00 impro-teatteriryhmän esitys, jolloin me jouduttiin niin kuin 7 aikaa jo periaatteessa pihalle ja muuta. Ensi kerrasta tietoa sen verran, että ensi kerraksi on sovittu tämän Akin kanssa, eli järjestäjä ton barin edustajan kanssa, että me otetaan ilta, jolloin illalla ei ole muuta tapahtumaa. Loistavaa. Me saadaan olla siellä oikeasti iltaan asti. Loistavaa. Tämä oli nyt tämmöinen, että kun tämä meni myös niiden puolelta vähän niin kuin hätäisesti ja oli kerännyt sopii nämä teatterit sun muut. Ja niin. Siihen nyt ei oikeasti pystynyt enää vaikuttaa, koska itsellä on kuitenkin tilanne noiden toukkeen ja muiden kanssa, niin. Että ei vaan niin kuin ihan joka viikonloppu ei pysty pitämään. Urdu laittokin tuonne hitboxiin, että Mikkelissä vetästään 150 rikki niin, että pärähtää. Kyllä mä oon niinku... Joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Darklock sanoi, että vitut koko porukka messukeskukseen. Me ei olla ihan vielä siinä vaiheessa. Ensi vuonna rokataan stadion. Darklockille Jaffalle suoraan. Darklockille tiedoksi, että mä itse asiassa oikeasti mietin sitä messukeskuksen pieninta hallia puoliksi. Mutta katsotaan se vaikka ensi vuonna sitten, mutta ei ihan vielä, aivan. ei uskalla. Aivan. Se on investointina niin saatana iso paukku siinä kohtaa, että sinne niinku me tarvitaan jo sitten varmuus siitä, että sinne tulee vähän enemmän porukkaa kuin nyt on ajateltu. Aivan. Meillä on 40 sekuntia aikaa. Jos et ole vielä tykännyt Vaperaman Facebook-sivusta, etkä jakanut sitä, niin nyt on viimeiset sekunnit kirjaimellisesti käsillä. Palkintona arvonnassa on Atlantis, jonka siis toimittaa meille hyvin avuliaasti ja auliisti tämän Hörcastin yhteistyökumppani Vaperama UK, eli vaperama.com toimittaa meille sen. Ja tuota, katsotaas, testi, 5 sekuntia, test, 2, ja siinä, arvonta on päättynyt, Aaron, mä laitan Aaronille, laitan tosta viestiä, että hän toimittaa onnettarena toimivalle urdulle screenshotit tykkäjistä ja 21.45 urdu ilmoittaa randomivalinnalla, että kuka on voittanut. Ja voittajan täytyy siis tehdä sitten sillä lailla, että mulle privaviestinä joko hitboxissa, Facebookissa tai mieluusti Irkissä laittaa yhteystiedot, niin mä saan ne Aaronille menemään, jolloin sitten voittajalle tulee se Atlantis. Pokkikselle terveisiä. Näin, mutta, niin, sano. Että olisipa joskus varaa lähteä miitteihin, niin niitä järjestetään yllättävän paljon. Kyllä, kyllä. Aiemmin oli puhetta siitä, että seuraapa paikallismediaa. Voit yllättää.
Aivan. Ja sitten niinku itse huomannut vaan sen, että nyt kun näet, niinku, onko tämä nyt 7. vai 8. miitti, mitä mä järjestän Helsingissä. Espoo kuoli aika totaalisesti silloin ennen mun miittien järjestämistä. Pääkoseudulla ei tällä hetkellä järjestä oikeastaan kuin minä, ja sitten on näitä ihan oikeasti pikkumiittejä. Ja mutta tämä on lisännyt sitä tietoisuutta siitä, että tämä ei ole mitään ydinfysiikkaa järjestää näitä. Koko aika tulee niin kuin tämä Hämeenlinnan homma. On kuulunut, että Lappeenrantaa järjestetään, Kotkas järjestetään. Et tulee niinku se, että hei, miksei täällä järjestetä? No vittu, mä rupean järjestämään, mä katson niin, paikkaa. Niin. Ja siis, hän mun täytyy sanoa streamille sen verran, että Bugamon on tuolla. Jos katsoitte viime viikon broadcastia, niin Bugamon on tosiaan se meikäläisen nuorempi veli Joonakselle. Terveisiä sinne, hei. Meillä on yli 200 katsojaa jo siinä meidän perseilyssä. En tiedä miksi, mutta ilmeisesti sä toit sitten myöskin siihen jonkun verran näköjään katsojia. Siis mä oon huomannut, Sami, ainakin sen, että nyt kun näitä tapahtumia on mainostettu ja näin poispäin, ja siis kun Urdu on maininnut, mä oon maininnut, sä oot maininnut, me ollaan Facebookissa oltu aktiivisia, niin näitä rupeaa tulemaan pikkuhiljaa sieltä sun täältä. Esimerkiksi Darklockin tää Hämeenlinna-miitti, maanantaina tuli info, että hei, ootteko te mukana? Niin, joko ne tulee esille, että ne uskaltaa siitä puhua, että sinne tulisi enemmän porukkaa, että se ei ole vaan se kaveriporukalla niin kuin bissää ottamaan. Tai sitten ne ihan oikeasti muuallakin ruvetaan niin kuin kunnostautumaan sen puolesta, että kun joka paikassa niitä höyryttelijöitä on. Aivan. Niin, miksei muuallekin? Ei, mä ymmärrän sen, että kaikki ei voi tulla Helsinkiin miitin takia. Festit on eri asia. Aivan. En mä odota sitä, että mulla on 500 kävijää. Aivan. Ainakaan vielä tässä vaiheessa. Mutta pikkupaikkakunnin siellä on vähemmän, totta kai, ainakin aluksi. Muistakaa se, että jos et sä järjestä sinne mitään tapahtumaa, kilpailua, jotain muuta, niin se voi olla, että... Niin. Mulla oli ensimmäinen miitti, minkä mä järjestin, niin meitä oli 12 siellä. Se alkaa jostain pienestä, josta sitten sana leviää, ja sitä kautta sinne rupeaa tulemaan sitä porukkaa. Se on se helpointa. Ja hei, miitin voi järjestää vaikka omassa olohuoneessaan. Kyllä. Mitä SIP teki aikoinaan? SIP 77 siis. Kerro. Ihan pienenä sivuhuomautuksena. Mä laitoin sulle sen, mitä Aaron laittoi mulle äsken, sen mailin, screenshotin niistä tykkäjistä ja jakajista. Mihin niin, sä laitoit se? Mä laitoin Vape Urdu. Alright, mä otan auki. Niin laita sieltä ja valitse, ja 10 minuutin päästä valitaan voittaja. Yeah. Oh. Ja toki sä voit tehdä sen jollain randomaisella, mutta ne on nyt kuvia, että siitä ei saa tekstimuotosta, ei saa irti, mutta silmä kiinni ja osata tai jotain vastaavaa tämmöistä. Mutta 21.45 suoritetaan se arvonta, mutta kuittaa mulle, että sä oot saanut sen mailin. Sä oon kirjauduttua tonne ensin. Mutta niin, Sami, sulla oli kesken. En minä muista enää, mikä mulla oli kesken. Siis että sitä uskallusta nyt löytyy huomattavasti enemmän näistä. Niin, no, siis toi Urdun kommentti siitä, että siellä omassa olohuoneessa tai muualla pystyy järjestämään, se on ihan totta. Niitä ensin niin kun Helsingin alueella järjestetään pieninä miitteinä. Okei, ne on niin kun oikeasti sitten kaveriporukka 4-5 henkeä, koska varsinkin täällä, kun ei ole omakotitaloja juurikaan kenelläkään, niin ei oikeasti voi mitään monen kymmenen hengen miittiä järjestäessään kerrostalo kaksiossa. Se on joo. Se on yksi tapa aloittaa sitä, saada se oma kaveriporukka, se ydinporukka lähtee sitten myöskin sinne järjestämään sitä niin, kuin niin sanotusti isompaa miittiä sitten. Ja kun siis mä näen sen sillä lailla, että nyt kun, niin kun tätä uskallusta tulee ja näin poispäin, niin ei me voidakaan jäädä sinne minnekään kerrostalo kaksioon. Ei missään nimessä, se tekee vaan hallaa meille. Se tekee hallaa tälle skenelle. Me halutaan kuitenkin siis, en mä nyt halua, että me niin kun lähdetään julistamaan yhtään mitään, vaan siis mä haluan sitä, että me tuodaan oikeasti sitä, että mitä me tehdään, kun me ollaan jo valmiiksi naurunalaisia. Me ollaan niitä hipstereitä, niin kuin mä oon todennut moneen otteeseen. Niin se, että me tuodaan sitä suuren yleisön tietoon, niin se on vaan plussaa ja bonusta kaikille.
Ja sitten kun meiltä löytyy näitä eri ihmiskohtaloita, niin saatana paljon. Esimerkiksi Hulk, joka olisi kuollut jo, jos ei se olisi ikinä siirtynyt höyryämiseen. Kyllä. Ja siis toi ensi kerralla mä yritän niin esimerkiksi Helsinkiin järjestää jo ihan oikeasti jotain ohjelmaakin. No. Ehkä. Katsotaan. Jos ei muuta, niin mä tosiaan jonkun puuhamiehen mulle kaveriksi, joka saa rupeaa järjestää siihen jotain fiksua, koska sitä tuli jo nyt itse asiassa kyselyä siitä, että olisi kiva, että olisi jotain, että jotain höyrykilpailua tai muuta. Aivan. Joo, eihän se ole vaikea järjestää edes. Ei. Ja sen mä voin sanoa, että mitä itse kysely sponsseja aikoinaan, niitä tulee kyllä. Jos ei jokaisesta suomalaisesta firmasta, niin ainakin jostain. Niin. Ja tässä kohtaa on varmaan ihan hyvä myöskin sanoa, että nyt meillä on pyörät pyörähtänyt siihen suuntaan, että me ollaan mainoskirjelmaa ollaan tekemässä, että saadaan lähetettyä yhteistyökumppaneille ja mahdollisille myöskin pienemmille paikoille niin, että saadaan tiloja näille alueellisille, joten te, jotka olette järjestämässä näitä alueellisia miittejä, niin me ollaan teidän puolella ihan kokonaan ja me ollaan ruvettu tekemään materiaalia siihen myöskin. Kyllä, siitä niin kuin yleis tämmöistä kyselypohjaa, jota sitten joko pystyy, niin, pystyy muokata siihen omaan tarpeeseen. Että sen voin mainita tässä kohtaa, että festien osalta ollaan menty yksi pykälä eteenpäin. Kyllä. Se on pieni pykälä vielä tässä vaiheessa. Joka oli ison työn takana. Mutta jonkun aikaa tehtiin töitä. Kiitos Maaritille ja Jakolle, jotka auttoi siinä, mutta sitä viedään koko ajan eteenpäin. Kyllä. Mä lupaan, että tänä vuonnakin järjestetään ne festit, jos ei mitään ihan oikeasti maata kaatavaa tule eteen. Nyt mä varmistan tuohon arvontaan, niin 23 osallistujaa. Paljon? Sain 23. 23, joo. Kuulostaa aika lailla pitkältä oikealta. Joo. All right. Selvä. Meillä on muutama minuutti vielä aikaa siihen. Eli 21.45 tapahtuu arvonta, jos olet siinä mukana, niin isosti, isolla kädellä onnea. Aaron, you are watching this stream, so we are going to make the raffle happen in just 7 minutes. So, what we'll do is Urdu over there in the corner will pick out the winning name. Then that winning name will throw me his or her details, and I'll throw them back to you. And then you can just mail the Atlantis away. But as I said, this podcast. This vapecast has been sponsored by Vaporama.com. Go and check it out. Ja näistä mulle tuli siis semmonen, tai on itse asiassa koko illan on pyörinyt semmonen kysymys Sami sulta oikeastaan mielessä, että mitä me voidaan tehdä ei yhdistyksenä, vaan siis se, että kun meidät nyt, sut ja mut tunnetaan yhdistyksen niin sanotusti isoina kasvoina, no ei me nyt mitään pieniä naamoja olla muutenkaan, no ihan fyysisesti. Miten sä näet sen, että mitä me tuodaan näihin miitteihin lisää? Muutakin kuin sun kokemus. Niin, no kokemus joo, sit tulee se tietotaito, että jonkun verran tulee kyselyitä siitä, että mitä mä teen väärin tai mitä mä voin päivittää tätä, tai mikä olisi hyvä, miten tämä setuppi tehdään, mitä sä suosittelet, mikä neste voisi olla hyvä. Eli jokainen jo kauemmin höyrytellyt on tärkeä noissa miiteissä, koska yksi ihminen ei oikeasti räpeä joka paikkaan. Niin, nimenomaan. Ja mä oon huomannut sen nyt jo, että kun sanotaan, että tommonen 50 3,5 tuntia aikaa. Se on helvetin paha. Niin on, se on. Et siis vähän väliä, ja sitten okay, nyt miitissä oli vielä se, että sinne tuli porukka, joka kanssa mun oli pakko saada puhuttua vähän pitempi pätkä sovittua asioita. Niin se niin kuin huomasi, että siinä parveli vieressä porukkaa, niin katsoin silleen just, että mä juttelen, ne ei tule häiritsemään tietenkään, mikä on hyvä juttu. Mut sitten niin kuin yrität katsoa, että mihinkähän viittää. No joo, no se meni, joo. Niin, just aivan. Mä voin vaan kuvitella sen,
Mikkelin tilanteen, kun urdu paukahtaa paikalle. Sä et saa hetkeäkään rauhaa. Mä oon, itse asiassa minä olen henkisesti varautunut jo siihen. Minä, toisaalta minä toivon sitä. Niin. Käyttäkää minua kuin julkista eläintä, joka olen. Niin, no siis katso viime festeillä, näin urdun silloin ekaa kertaa livenä. Ja tota, mekin siinä muutama sana sitten kerättiin vaihtaa, mutta kyllä niin kuin siinä aikana, kun urdu pysyi paikallaan muun kanssa, niin olisiko siinä ollut 4 vai 5 ihmistä jo ympärillä. Vittu, katso, mitä, niin. Mitä jätkä vittu, mitä joo. Kuuluu. Ei, kerro tästä jotain. Niin, aivan. Et siis, mä sanon omasta puolestani kyllä kanssa, että kun mä olen miiteissä, mä olen tapahtumissa, mä olen vaikka keskellä katua kävelen, jos tulee jotain kysyttävää, tulkaa repäseen hihasta. Sitten jos mulla on sellainen tilanne, että mä en pysty, niin mä sanon siitä. Mä oon ihan täysin samaa mieltä ja tota, nyt mä sain vihdoinkin nämä omat käyntikortit, joka on muuten ihan vitun hyvä näköinen. Kiitoksia symbolille näistäkin. Niin tota, Mikkeliin mä lähdin sillä asenteella, että niin kuin mä sanoin Black Vitosessa, mä sanoin, että mä haluan nähdä, mä haluan tavata teitä, mä haluan tavata mun yleisöä, mä haluan tavata meidän skeneen, mä haluan tavata muutenkin kuin vaan urdun vierekkäisissä hotellihuoneissa ja jaetussa kelkossa. Meillä on se yhteinen poreaamassa. Niin, tulla tyylikkäästi myöhässä siinä vaiheessa, kun kellari sulkeutuu. Jaha, no mennään takaisin kylpyyn. Mutta siis nimenomaan tätä, että mä haluan tavata ainakin. Mm. Ja se, että mulla jäi viime vuonna Wavefestit jäi väliin ihan kokonaan. Niin nyt kun on itse siis... No mä en voi sanoa, että mä oon järjestämässä, koska se on teidän, Sami, sun ja Maritin ja Jorin ja tuota... kukas muu siinä on? Lassi. Niin, Lassi, niin. Sidoralla. Niin, aivan. Niin se on teidän vetovastuulla. Mä en ota kantaa siihen ollenkaan, mä vaan opiskelen innokkaana vieressä, että miten näitä on järjestetty. Joo, no siis täytyy tämmöisestä tapahtumasta täytyy sanoa, että mä tukeudun siihen Lassin ammattitaitoon, että jos ei joku Lassia tunne, niin mä suosittelen käydä katsoa esimerkiksi semmoset sivut Suomesta kuin Freak Show tai... Mm. Mitäköhän vittu kaikkea muuta se on, se saatana on, niin siis siellä on niin iso tietämys esimerkiksi Helsingin tapahtumajärjestämispaikoista ja siitä niin kuin ison tapahtuman järjestämisestä. Lassin kanssa on jutellut nyt paljon ja se on luvannut auttaa ja se on mukana projektissa ja kaikkea muuta. Ja mä istun sen kanssa tässä jossain vaiheessa vielä alas, että me nähdään ihan kasvatusten kunnolla ja pystytään juttelemaan asioista. Se tuo meille siihen tota, niin kuin festeen järjestämiseen helvetin hyvän avun, ja sehän on ollut kaikissa 4 vai 5 muussa festissä. No neljässä, niitä on nyt muistettakaan. Niin kaikissa 4 se on ollut itse mukana myöskin järjestämässä. Kyllä. Ja siis tää on, niin, sano vaan. Asiasta täysin tietämättömät, jos haluavat tietää, kuka Lassi on, niin katsokapa semmoista ohjelmaa kuin Hell's Inc. No joo. Niin aivan, Lassi on siinä muuten, joo. TV:stä tuttu. Ja pitää esimerkiksi lävistystudioa tota, Helsingin keskustassa. Ja... Sitä saa mennä sinne kiusaamaan, mutta voi olla, että lähtee sitten naaman koristeltuna kotiin. Mutta... No se oli aika lähellä. Mä katsoin tässä yhden jakson, kun Lassi neuvoi jotain, jolla oli mennyt pikkusen vituilleen tämmöinen nenälävistys. Mm. Mä katsoin sen sanailua, että ei vittu, mä oikeastaan voisin ottaa näin. Mä menisin just otanko sanoa, esiin että, jo? Mutta mulla on urdu ollut tuossa keskellä nenää rustossa rengas, niin sanottu septumi. Ja mulla on siis lävistyksiä ollut muuallakin ja mulla on levitetyt korvat ja kaikkea muuta. Vittu, siis se lävistä, joka sen teki sen lävistyksen, niin sanoin, sillä oli pihdit jo kiinni tuossa nenässä. Kello on 21.45. Sano loppuun asti vaan. Niin, sano siinä kohtaa, kun sulla oli neula siellä pihtien sisällä jo. Tästä ei ole kukaan selvinnyt itkemättä. Ja läväytti neulan läpi siinä. Kyyneleet vaan virtaa. Oi saatana, se sattuu. Joo, se on. Mulla on itellä tota, mulla oli jossain vaiheessa, mulla oli 2 lävistystä, oli peräkkäin. Ja... No, mulla on ollut niitä lävistyksiä kanssa. Kello on 21.45. Urdu, onnettaremme.
ole hyvä. Tämä vaatii ihan hetkisen aikaisen kamerasta poistumisen. Printtasiksi ääne vai? Pieni hetki. Aivan. Mankini. Ei joudu heittämään hetkisi kuulokkeet päästä. Beatboxaamaan en rupea. Joo, mutta siis kuollus, mulla on kielilävistykset ja kaikki muut ollut kanssa, tuttuu touhu. No niin. Drum roll. Ja Mankini tuli! Onnettaren Mankini. Urdu toimii onnettarena. Tänään arvotaan siiskin Vaporama UK:n toimittava Atlantis. Urdu, ole hyvä. Ilmoita nimi. Arvonnan suorittaa random.org. Tuosta näppäämme. Random on numero 8, eli katsotaanpas. 8. Kommentti on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Musta tuntuu, että mä diskaan tän. No. Se on Sami Eräluoto. Joo, ehkä otetaan seuraava. Diskaamme, otamme uuden arvon. Mulla on tässäkin tommonen, joo, niin joo, pistetään. Uuden yrityksen meille tarjosi numero 9, eli Joni Kaljunen. Joni Kaljunen, onnea! Onnea Joni! Tällä äänellä arvotaan nopeasti. Joni Kaljunen. Niin kuin sä sanoit. Heitäpä viestillä. Sami, sori, nyt sulla meni Atlantis. Mä just näytin, että mulla on yksi Atlantis. Niin aivan, sulla on 5 millin tankilla. Tätä mä tarvon laittaa fusut jalkaan. Tulee. So, Aaron, the winner is Joni Kaljunen. I will throw you his details in just a moment, as soon as he gets back to me right this maybe second. I'll actually contact him through Facebook. Kaljunen. Oletko onko Joni Kaljunen, oletko tämä Joni Kaljunen? Oletko tämä Joni Kaljunen? Ja siis mitähän mä en paljastanut, tässä noin julkista tietoa Facebookissa, kaikki nämä profiilin julkiset sivut. Hei, pienet aplodit. Urdu, kiitos. Loistavaa. Joni Kaljunen, ilmoitatko? Ilmoitatko? Höyryläinen sanoi, että mitähän ne silmänpohjan mittauksetkin näyttäisi näiden kuvien jälkeen? Painetta. Mut onko se yli- vai alapaine? Mene ja tiedä. Joni Kaljunen. Joni Kaljunen. Mikä se, onko se, Urdu, onko se profiilikuva lähelläkään tuota? Ootas nyt. On se, hei, kuollus. Se on toi sama, koska sillä on ainakin tykkäämisissä Vaporama. Okei. Okay. Se on vähän semmonen hämmästyneen näköinen, että sä kuvasi semmonen. Pieni koutai, tommonen snari. Joo. Eli se on sama. Onnea Joni. Näillä mänkineillä. Joni Kaljunen, olette siis voittaneet Atlantiksen. Laittakaa meikäläiselle. Kaljunen. Tuossa Suomen puolustusvoimien työntekijä. No niin, meni oikeaan paikkaan. Kyllä, teet työtä, jolla on tarkoitus. Laitterra, siellä hep. En laita sulle Facebookissa siis viestiä. Laitterra. Laita mulle Irkissä, laita mulle sun nuo yhteystiedot privaan, tai sitten vaihtoehtoisesti voit laittaa ne kuollus@gmail.com, mutta laita nyt heti ennen kuin mun täytyy lähteä,
Ja tuota, ennen kuin striimi loppuu, niin mä saan ne tonne Aaronille, tonne Vaparaman puolelle. Näin, hyvät herrat, mikä on teidän, menisin kysyä elämän tarkoitus, mutta ehkä ei mennä ihan niin syville vesille. Siis lähinnä, mikä on teidän, no Sami, mä sulta kysyin aikaisemmin, Urnu mä kysyin sulta aikaisemmin, että tota, missä näet 5 vuoden päästä. Sami, sulle sama kysymys, missä näet 5 vuoden päästä nyt näillä tiedoilla? No siis eväät kun on lisääntynyt tässä nyt syödessä ja kun ollaan menty eteenpäin, niin tota, me ollaan, siis meillä on oikeasti toimiva helvetin iso yhdistys, joka edelleenkin tahkoo meidän kaikkeen asiaa, koska mä en usko, että eduskunta vielä 5 vuodenkaan päästään meidän kanssa samaa mieltä, mutta me ollaan päästy eteenpäin asiassa, me ollaan saatu sen äänemme kuuluviin. Kyllä. Ja totta. Niin. Osa aktiiveista on hävinnyt ja uusia on tullut tilalle. Niin. Ja siis nää on, tää elää koko ajan, mutta meillä on nyt kuitenkin paletti siinä muodossa, että me saadaan niinku ihan oikeasti aikaiseksi. Kyllä, kyllä. Siis nyt alkaa niinku porukka olla, tää meidän ydinporukka tällä alkaa olla siinä vaiheessa, että me saadaan tällä jo niinku helventisti aikaiseksi, ja kun me saadaan tosta sitten tietyn ajan kuluessa saadaan vielä vähän niitä tekijämiehiä tuohon lisää riveihin, niin aivan, kyllä. Niin tota, mikä meidät tysäyttää sen asian vaiheessa muuta kuin lainsäädäntö, joka tappaa tämän kokonaan. Niin, niin. Näin on, näin on. Ahti kysyy, onko tänään After Darkia? Ei ole, mun täytyy lähteä kyläilemään. Ei ole After Darkia tänään. Urnu ja Sami, hyvät herrat, viimeisiä ajatuksia. Mikä on, millä tavalla me voidaan kehittää? Tämä on itse asiassa enemmänkin meikäläisen kysymys teille. Millä tavalla me voidaan kehittää tätä kommunikaatiota enemmän? Onko Höyrycast hyvä juttu? Höyrycast on helppo hyvä juttu. Tämä on yksi parhaimpia tietyllä tavalla keinoja saada asioita esille. Katsoa näitä katsojia. Tällä taitaa olla katsojia kuitenkin aika riskisti. On. Itse asiassa mä kysyn, paljonko meillä on tuolla. Dominic, how many viewers do we have over the other side of the pond? Näkikö te mun perseen? Näki. Näki. Urkos olet julkisen ulkomaillakin. What is the peak? Thank you. Eli meillä on ollut tänään maksimissaan meillä on ollut tänään, me lyötiin itse asiassa tota, viime kertainen ennätys, joka oli 1628, me lyötiin se aika roimasti, meillä oli 1916 yhteensä jossain kohtaa. Tällä hetkelläkin meillä on yli 1100 katsojaa vielä. Joten eli tämä meillä on yleisöä, meillä on ihan eli tämä on kyllä. Todellakin, tähän Busard on katsellut mua salaa, jumalauta, sen kanssa kun pääsis löylyyn. Okei, hyvät herrat, Joni Kaljunen, sun yhteystiedot on toimitettu tuonne tuota Vaperamalle. Vaperama sanoo näin, että I'll package it myself right now. I'll post it on the website now via Instagram. Eli mä katsomaan sinne Facebook-sivulle, Vaperaman Facebook-sivulle. Hyvät herrat, teiltä kahdelta viimeiset sanat tälle illalle ennen kuin ruvetaan pistämään pakettiin. Sana on vapaa. Tehkää mitä teette, mutta tehkää se hyvin, koska jos sitä tekee huonosti, niin se ei kiinnosta ketään. Aivan. Erittäin hyvin. Sam. Niin. Ei kun ihan oikeasti. Muistakaa kaikki nämä tapahtumat. Ne on tärkeitä meille, ne on tärkeitä teille, ne on tärkeitä järjestäjille. Tuokaa myös sillä tavalla meitä esille. Mitä enemmän me saadaan näkyvyyttä baareissa, mediassa, joka paikassa, sitä helpommin myöskin yhdistyksen on lähteä viemään asioita eteenpäin. Tämä, hyvät naiset ja herrat, hyvät kuulijat, hyvät katselijat, on ollut Höyrycast päivälle 20.03.2015.
perjantaille huumorin kautta. Mä oon kuollut. Mun vieraana on ollut tänään Urru. Hellurei. Sekä Koni. Hei. Höydytään taas. Hötävöts.